Noin. What's up, levelin katsojat? Tervetuloa takaisin YouTube-lähetyksen pariin. Ja tietty mikä homman nimi? Ritarikunta on nyt vienyt Junnu, se ei oo täällä tänään. Oi oi. Jengi on varmaan miettinyt, missä me ollaan oltu. Joo, ne jotka ei nyt tiedä, niin me oltiin tuolla leveli.livessä, Odyssey-palvelussa ja D-livessä. Striimi samaan aikaan kaikissa noissa, niin sieltä on voinut meidän lähetyksiä löytää. Nytten meidän lähetykset jatkuu nyt tää leveli kakkoskanavalla toistaiseksi, mutta tiedätte, että tarvittaessa se voi löytyä myös sieltä leveli.live-sivulta. Ja ollaan vielä kahden jakson verran tässä kanavassa, sitten siirrytään pääkanavaan. On meidän plääni. Ja ei vihapuhetta. Ei, tässä jaksossa ei ole yhtään vihapuhetta. Tiedoksi kaikille. Meillä on vaan rakkauden puhetta täällä. Koko lähetys. Kyllä. Kyllä. Joo, se kansi ottaa se leveli.live silleen niin kuin muistiin, koska sinne sitten aina jos ihmettelee, että missä se lähetys on tai mitä, niin sieltä löytyy luultavasti aina ne linkit. Niin se kansi ottaa seurantaa. Ja sitten toinen on toi, tietysti me kaikki Instagramit. Et siellä oli kyllä storeissa tietoa tarjolla. Niin että, oli, ja leveli Instagram, ottakaa haltuun siellä päivityksessä. Ihan helvetin ilmes. Noin. Tuo parempi. Oi oi, mitäs limmin viikko? Mitäs tässä on ollut tuolla korkeitten tietoisuuden tiloissa. Joo, tiedätkö, pääs takas ottaa yhteyttä ykseyteen ja tiedätkö, tuli vaan semmoinen hullu fiilis, että meissä kaikissa on jumaluutta ja se oli kova. Se tuli HK-logolta lahjoitus, 2 €. Kiitos, ensimmäinen lahjoitus saanetaan. Lahjoituksiakin otetaan vastaan. Kyllä, kyllä. Meillä on 998 €, mä saan mun rahat takaisin. Ai niin. Hei, milloin me käytetään sun tonni mikroskooppia uudestaan? Kelasin, että ei me olla vielä käytetty sen tonni edestä sitä mikroskooppia. No mitä sä haluat tutkia? Heittäkää jotain ideoita, että mitä me voidaan vielä tutkia meidän tonnin mikroskoopilla. Mä haluaisin ainakin tutkia, onko banaanin kuorissa banaanikärpästen munia. Mä en tiedä, pystyykö sillä. Hyi saatana, jos on. Pistät suus vaan. Oi, oi. Mikä? Onko toi se ritari asu? Onko toi oikeasti se? No ei oo, tää on naisten makasin. Hemmi Hetman 2 € terveisiä jätkille, milloin Jedidin lähetykseen? Sitten kun ei ole politiikkajaksoja. Otetaan meiltä tulos podcast-ohjelma. Niin siinä sitten ainakin pääsee kuulle se ääntä. No on se Junnu täällä paikalla, tuossa se pyörii. Joo, tuolla se on. Katsotaan tilannepäivitys. Hyvä, 1250. Odotetaan, että tulee hetki vielä lisää. Ja tää vissiin striimaa nyt samaan aikaan myös D-livessä. Ei striima. Eikö striima? Okei. Okei, tää on nyt YouTube-exclusive tää jakso sitten. Katsotaan mitä ideoita sieltä on tullut. THC-öljyä mikroskooppiin. Kraanavettä siinä. Koro. Tutkikaa siemennestet. Ei kyllä. Niin minä halusin. Tutkikaa sadevettä ja sulatettua lunta. Siellä on chemtrail paskaa seassa. Joo. No siinä on nyt jotain ideoita laitettu tuohon. Junnu live, no sieltä se nyt tulee. Sieltä se tulee, aatakaa aplodit. Huhhuh, mikä reissu. Taisi tulla muuttuneena miehenä takaisin. Joo, kyllä oli erittäin valoisaa ja virkistävää. Nyt on ritari Junnu paikalla. Sun miekkaa. Ei vielä, sun pitää ylentyä, että sä saat enemmän niitä kaikkea juttuja. Nyt ollaan vasta ihan hyväksytty jäseneksi. Uusi klaani jäsen. Onko sulla mukana jotain? Joo, mulla on tässä on tää hieno
hieno diplomi, minkä en mä halua avata tätä vielä. Mä pistän tuon seinälle sitten kotona. Sitten on tää risti, mikä me saatiin sitten sieltä. Tämmönen kaunis. Katsotaan sitä. Tätä ei voi pukea kuin juhlissa. Niin näitä ja sitten on tää pinssi, mikä menee tuohon. Joo. Joo, se on pieni, samanlainen pinssi. Eli kelles nyt leveli tekee töitä tästä eteenpäin? Sehän Italialla. Mut joo, mut toi on sellainen, että ne nytkin lähetti esimerkiksi Ukrainaan humanitaarista apua. Se on sellainen hyväntekeväisyysjärjestö. Kun teet hyväntekeväisyyttä, niin sit sä voit niinku saada kutsun tollasii. Joo. Et mä oon niin Guatemala norpoillekin lahjoitin rahaa ja sinne lastenkodeille ja Helsingin päiväkotiin, katoliseen kirkkoon, että on aika silleen, kannattaa jos sulla on, niin antaa apokätisesti muille, niin sitten se. Kyllä. Joo, just kerkäsin tänne, Jenni ajo 154 kilometriä tunnissa mun Porschella tutkaan. Kahteen tutkaan. No niin. Mutta ei se mitään, mä ajoin sitten loppumatkaa. Mm. Se on paha toi Porsche oikeesti, se on niin aerodynaaminen, että sä et edes huomaa, kun se vaan, tiedätkö, oho, 200 ratissa. Siis tätä ei tietysti käynyt missään vaiheessa. Mutta se on niinku älytön, se on niin hyvin tehty, että se ei tärise yhtään eikä mitään, se vaan menee kuin sukkula, niin kun, niin sit se on vähän hullua. Joo, on ollut kyydissä, tiedän kyllä. Mistä Junnu puhuu? Mutta joo, en mä saa lahjoittamisesta mitään verohyötyä, kun te tiedätte, että ei mulla ole tuloja. Ei ole pääoma eikä ansiotuloja, niin en mä saa mitään veroetuja siitä, mutta mä teen sitä silti. Mikä hyvän teki. Saatko lahjoitukset muuten jotain veroetuja vai? Joo, mun mielestä saa. Okay. En mä tiedä, ainakin Jenkeissä, mutta en mä tiedä, saako Suomessa. Okay. Joo, kyllä aikamoinen meininki oli. Ja ei kai siinä sen enempää. Tästä sitten matka jatkuu kohti ritareitten presidenttiyttä. Sehän olisi vielä isompi kuin olla Suomen presidentti. Niin siis en mä mitään korttia menettänyt. Niin. Joo, Junnu on ollut clean. Joo, mä en ole saanut yhtään ylinopeussakkoa ikinä. Mä en ikinä aja ylinopeutta lain mukaan ainakaan. Kyllä on malli kansana. On kyllä. Ja ritarikin vielä. Ja hyvän tekijä vielä. No, mutta se oikeasti tuo sulle hyvää, jos sä niinku teet hyviä asioita. Siis se on niinku totta ainakin mun mielestä silleen, että miten nyt elämä menee. Niin sit, se niinku, sit jos on sellainen synkkä koko ajan ja kiukuttelee ja on paha mieli, niin sit sä vaan saat sitä. Niinku. Mä oon nyt mennyt näihin Slim Millin filosofioihin ihan sisään, ei mä oon mitään. Se on hyvä. Oikein johtaja on vaan tässä. Milad Rotsard. Mitäs toi lahjuksia, vaikka ei ole tuloja, kuulostaa oudolta lahjoituksia. Mut mitä jos mä saan lahjoituksia? Hittarikunnassa. Chico paisti viesti. Älä nyt Chicoota tosissaan. Kyllä sä saa dissaa tota. Ei oo mitään. Sananvapaus kuuluu leveli chattiin. Kyllä meidän saa loukata vapaasti. Kyllä. Nyt on kyllä lepertelyjakso, eikö se ole? Pysykö meillä nyt mennä niihin uutisiin? Meillä on varmaan aika hyvä määrä tossa. Okei, mennään uutisiin. Jengi odottaa, pikkuun. Kyllä ne no, tietää. Niin, ne on, teikö jotkut on mennyt 3 viikkoa? Joo, okei, mennään. Aloitetaan suoraan sitten mun uutisilla, ei tässä voi mitään. Ajattelin, että mä voin olla ainoa, kenen jo aurinkolasia. Niin. Niin nyt mätsää kaikki. Mutta Slimmillä ei ole pipoa tänne. Ei niin, mä haluan näyttää Fabiolta.
Katsotaan. Ryssä trollilahjoituksia Venäjältä kiinni. Luulet sä, että Suomen valtio on kiinnostunut, jos mä saisin vaan lahjoituksia Venäjältä avokätisesti. Meinaa se, että mites tää menee nyt. Siinä on se. Tää pitää nostaa. Joo, nosta se päälle. Sitten tämä pitää pienentää vaan. Miksi Israelin lippu on vieläkin esillä? Se ei selvästikään toimi. Ehkä se toimii, mutta ette vaan tiedä, miten se toimii. Ei, nyt me jää oikea syy. Näettekö te, se ei ollut se oikea syy, miksi meillä oli toi lippu? No niin. Muistatteko te, kun oli nää J-psykosi-uutiset? Onko Junnu nyt prospect vai full member TT2 €? Muistakaa kaikki meditoida Hogologo 10 €. Tiedät mikä homman nimi on. No niin, nyt. Valtatielle 22 ilmestyi liikennemerkkeihin maalattuja Venäjän lippuja ja Z-merkkejä. Mitä? Tää on niin naurettava juttu, teiks, kun mä näen ylilaudalla oikeesti semmosen langan, missä jengi on se, että nyt mennään maalaan noita joka paikkoja. Niin, että tää on joku lasten tekemä juttu. Niin, no, kun tää voi olla ihan kenen tahansa tekemä. Niin sit jengi on se, apua, nyt ne venäläiset tulee tänne. Venäläiset on hyökännyt. Täällä on venäläiset. Voi olla ihan kenen tahansa tekemä juttu. Mikä tän pointti on tän jutun? Se on varmaan sitä hybridivaikuttamista. Kato, 3 toimittajan voimia. Mä en varmaan peräkanaa katsoa tätä merkkiä, että kyllä, siinä on Z-kirjaa laitettu. Professori, Venäjän sotaa tukeva C-symbolin käyttöä ei voi kieltää Suomessa. Se on eri asia, onko se kovin viisasta. Mitä järkeä tuossa oikeasti on? Jos kansalaiset vihaa vaikka Venäjästä niin paljon, niin nekään ottaa se Z:n pois. Ei siihen tarvitse tehdä mitään niin lakia. Sitten voi laajentaa ihan mihin vaan. Joo, tämäkin on väärin. Joo, hei, toi oli. Kun niillä on tuollainen yksi keino tehdä, yksi helppo tuollainen laki. Ja sitten ihmiset on nyt vaan, antakaa se laki. Sitten vaan ding, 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 ding. Jos sulla on joku epämieluinen tyyppi, niin käyt vaan maalaa se auto Z:n. Niin tuolla on se symboli, ottakaa se kiinni. Mut mitkä on kirjain. Niin, toi on kirjain. Eka oli Gu, nyt se on Zeta. Meillä on kohta vähän vähemmän kirjaimia jäljellä. Mutta siis, miettikää, jos media ei olisi alkanut selittää tota. Eihän me oltaisi tiedetty, että onko jossain Ukrainassa tankkien kylissä tai Zeta-symboli. Media on luonut tonkin jutun niin kuin. Sitä se nyt siihen on vedetty natsiliputkin mukaan oikeesti. Mitä helvettiä? Siinä on 2 Zetaa joukkoa. Oikeesti, sekö on nyt no se ei niin kuin, venäläiset varmaan natseja, koska sehän on ihan todella niin, toi on toi sama ukko, mikä aiemmin kirjoitti jotain ihan ihmeartikkeleja, että se alhaalla. Tää. Kirjoita Matti Tolvanen tohon ylös. Matti Tolvanen. Ja sitten kato vaikka Iltalehti perää sillä, että me nähdään, mitä se on sanonut Iltalehdessä. Mikä se on? Oikea. 12-vuotiaat ja 15-vuotiaat. Matti Tolvasen mielestä oikeus on perustellut tuomion hyvin. Hylkäsi siitä. Mä mietinkin, että tää on tullut jossain vastaan meillä aikaisemmin. Mitä? Kuka tää kaveri on? Kato nyt. Se oli ehkä siitä se. Miksi nää rapisee nää mun kuulla? Niin rapisee. Mullakin napisee joku. Mä luulen, että se oli aina vaan mun kuulokkeet. Mä en sanonut siitä viime suuntaan. Kenen sun on? No nyt pitäis olla kaikki kunnossa. Suomi on valmis hakemaan NATO-jäsenyyttä. No, mutta mitä jos me halutaan hakea NATO-jäsenyyttä? Kenen puolesta voi puhua Suomi on valmis hakemaan? Mäkin mä saan Suomi on valmis, että me ollaan presidenttejä. Ei tätä perustunut.
Kysytään meidän katsojat, onko Suomi valmis ottamaan Okei, kysytään katsojat, että onko Suomi valmis hakemaan NATO-jäsenyyttä. Onko Taupi saattanut kombutsaa? En ole. On niin hilpeä päällä. Ei ollut hyvä viikolla. Joo, mitä sä? Aha, onko säkin liittynyt johonkin loossikuntaan? Ei. Kato, Tapsalo hallus armeijaa, Junnulla ritarit, meitsi on tuolla munkkipuolella. Ettei olisi tuolla juutalaispuolella. Ei joo. No niin, tossa teille nyt kyselee. No niin, vieläkin napisee. Joo. Nyt on Suomen... Tänne on asennettu joku supoasentainen joku ase, enää räjähtää kohta. Ei voi sanoa tollasta, nyt onkaan kuulutta. Nyt on käynnissä äänestys, chatissa linkki stikittynä. Käykää äänestää Suomen luotettuin polli. Nyt se on siellä. Paljon meillä on katsojia. Lähestyy 2000. Ai. Kyllä bänni on tehnyt tehtävänsä, ei voi mitään. On ne kyllä. Kohta 0 katsoja. Kohta on aina 10 fanaatikkoa vaan jäljellä. Ei, kyllä mä uskon, että se lähtee nyt, kun saa ritaria. Siellä on tubekrasu ainakin huutamassa, että uunit päällä. Se on aina paikalla. Viron johtava media vetoaa suomeksi. Viro ja Suomi. Siis lehtitalo vetoo lehtitalolle. Niin, totta muuta. Mitä vitun järkeä tässä on? Miksi lehtitalo vetoaa, että teidän pitää liittyä NATOon? Miksi Viro... No ehkä lehtitalo uusi, että se on joku semmoinen ministeriö. Kela, kun meidän Yle olisi silleen, että kyllä Ruotsi, teidän on nyt liitettävä NATOon. Uskomaton. Mitä tää on? Kato, kuka tämän on kirjoittanut. Mitä muuta se on kirjoittanut? Koko ajan Viro. Tai joku NATO. Kaikki Viro-uutisia. Kato mikä toi. Viro. Viro. Venäjä, Viro. Kukas tää on? No, toi toimittaja. Ai se on se. Ottaisitko lasten vaan? Alkoholin pimeä nettikauppa räjähti käsin. Kuluttajat tilanneet verottomia juomia ilman todellista riskiä. Tästä oli iso keskustelu tällä viikolla tästä aiheesta. Tästä tuli monta uutista. Näin outoa kuviota ei uskoisi edes todeksi. Alko monopolipuolustajien pelottelulinja petti. Näettekö, nämä pelottelee samalla tavalla kuin CBD-öljy. Se on sallittu, mutta sitten pelotellaan, että joo, tulee jotain oikeusjuttuja ja muita, mutta ei tule mitään. Sama tuli joo, kaikki ihmiset on kännissä 24-7, jos alkun monopoli lakkaa. Kelaat alkoi, se toimitusjohtajakin saa ihan hullua liikseen. Ja bonuksia, vaikka siellä on monopoli, niin saa bonuksia. Hyvää teiltä, kukaan ei ostanut muilta viinaa Suomesta enkään vuonna. Näyttäisi, että meillä on hallussamme 100% markkinoista. Hyvää työtä. Alkoi monopoli. Ylitulkintaa tuomiosta. Salausta. Mutta toisaalta toi Alko monopoli on synnyttänyt Suomesta viinarallikulttuuri, mikä on aika hieno. Tutkintoja kaatui hidaan. Mikä analyysi. Sitten vielä kolmas näkökulma. Annika Saarikko pakenee kiusallista tilannetta. Poliitikot ovat alkoholi etämyynti kaauksen todelliset syylliset. Ei suostu kommentoimaan. Kela, valtiovarainministeri ei suostu kommentoimaan. Sillä on hyviä kansanedustajia ministereitä meillä. Kela, mitä sä voit olla? Sä edustat kansaa ja sit sä suostu kommentoimaan, kun ne kysyy sulta jotain. Kepelle maailma. Miksi tää vieläkin niinku nupsuu ja napsuu? Mä en voi käsittää. Se on liikaa sähköä nyt, kun sä oot ritarissa. Oli kyllä hyvät ruuat siellä kanssa. Mut loppujen lopuksi
ihan sama, kuka sä oot. Mm. Sä joudut loppujen lopuksi pyyhkiä omaa persettä. Paitsi jos sä oot vanhus. Tai Klaus Schwab. Tai... Sairas mies, kuka sen pyllyt pyyhkii. Meidän hallitus. Mediat. Ukrainan sodan rauhanneuvotteluita käynyt Roman Abramovits sai myrkytyksen oireita. Menetti näkönsä pariksi. Mä mietin, tiedätkö, tätä skenaarioa ihan sikana. Mä olin silleen, että eli siis ne on rauhanneuvotteluissa. Mm. Niin kuka vittu myrkyttää ketään, tiedätkö, rauhanneuvotteluissa? Mitä hyötyä siitä se on? Niin kuin jos sä ajattelet taktista hyötyä, mitä järkeä siinä on? Mm. Että jos mä myrkytän nyt Tapsaan vaikka Amerikka ja minä on joku niin. Kiina tai joku ja sitten meillä on rauhanneuvottelut, niin sitten mä myrkytän Tapsaan. Mitä järkeä siinä? Niin. Eihän siinä ole mitään järkeä. Eihän se auta sulle sodan voittamisi yhtään. Tiedätkö? Se on yksi rauhanneuvottelija. Joo, nyt lähti kova tekijä pois. Nyt nuo armeijat, tankit pysähtyy vastapuolella. Sinne menee aina jotkut sellaiset eläkeläiset, kun niin. Ne tietää. Niin kuin ei niille sitten tehdä mitään. Kaikki jäsen ovat syöneet mietin... suklaata ja juoneet vettä. Niin sitten mä mietin tätä, niin kun sit mä ajattelin, että ei tämä voi oikeasti olla totta. Että mitä tässä on järkeä, niin sitten tuli myöhemmin, että tämä ei ollut totta mun mielestä. Mitä? Näin isosta asiasta valehteltiin. Siis mun mielestä, joo, mä otan mä tarkistan. Oho. Oi se niin. Junnu etsii meille. Joo, mä etsin justiinsa. Joo. Mun mielestä siinä tuli sitten joku artikkeli, että se ei ollut niinku... Tai ehkä se oli Venäjä-propaganda. Joo. Se voi muuten olla. No mä laitan sen aikaan. Kuka salaliittoteoriasta hyötyy? Miten ne tunnistaa? 10 kysymystä. Uutta on, miten moni elää salaliittoteorioita jatkuvasti uutisvirrassa. Oho, nyt nuo kuuma puheenaihe. Mitkä on keskeisimmät? Mitä siinä on? Eräs esimerkki salaliittoteoriasta on syvä valtio, eli deep state. Miten joku edes uskaltaa? Eihän sellaista voi olla. Mutta kato, mitä tuossa on nimetty. Suurimmat, 3 isoimmat on globaali... Kyllä hallitukset ne päättää itse asioista. Me vähän ylöspäin. Tuossa oli isoimmat... Ei ole mitään ylempää tuossa. Globaali muuttoliike, ilmastonmuutos sekä erinäiset geopoliittiset kriisit ja konfliktit. Korona ei ole nyt suuri. Oho. Oho, kummallista. Marina Lappi, 5 €. Siunausta. Boss. Täällä on laitettu. Joukko tutkijoita pyrkii tietoisesti. Nohan tässä aika paljon niinku... Kato muuten hetken. Suomessa on vajonnettu... Siis mitä? Tässä. Suomessa on vajonnettu koronakriittisiä ihmisiä. Tuossahan on niinku 68% on niinku... Tai, sitä mieltä, että ehkä on. Niin, tai yksi, no 22 ei osaa sanoa. No niin. Eli 50. Joo, jos ne ottaa pois, joo. Niin, kelaa! 50% sanoo, että on vaiennettu. Niin, mutta siitä on tehty tollanen hieno, että se näyttää siltä, että se ei ole vitusti. Eikö toi ei osaa sanoa pitäisi olla ennen tota jokseenkin? Tämä on kyllä ihan typerästi tehty tämä taulu. On kyllä. Kato nyt, miten törkeä. Kato me jokseenkin. Tiedätkö, minkälainen sana toi on? Mm. Että sä voit miettiä, että samaa... Mä en niin kyllä ymmärrä. Ota, kato tätä alinta. Siinä on, mikä toi 18% tuossa alimmassa? Kato. Siinä on vähetty noin ekat tuolta pois, ja sitten toi, missä yleensä lukee jokseenkin, niin siinä ei lue mitään. No mikä toi 18% tuossa totannassa? Totta, mikä toi on? Onko se toi jokseenkin? Ei oo, kun se on... Eiku niin, se on tossa. Mikä tää 18 on? Mitä hittää? No, mutta jos se on jokseenkin eri mieltä ja jokseenkin samaa mieltä. Mm. Aa, joo. Niin, mut silti sä uskot siihen vähän. Niin. Tiedät sä, mikä toi vaihtoehto on? En mä tiedä, kummallista toi on. Ei,
Katowice. Mieti nyt jokseenkin samaa mieltä ja jokseenkin eri mieltä, ja sit sut kysytään, että onko joku vaikka salaliittojuttu totta. Mm. Niin mikä se ero on? Jos joku toimittaa sille, kysyy joltain, sit on silleen, joo, no onhan niitä varmaan vaiennettu, mutta en mä oikein tossa tiedä. Sit se on silleen, no tää nyt te laitaan tohon jokseenkin eri mieltä ja toi laitaan tohon jokseenkin samaa mieltä. Ja tossa sä voit laita just... Ei ole ihan sairaasti toinen. Ja luultavasti ei totta. Niin, tässä kysyttiin usaa toinen asia. Pakko se. Salaliitto. Kato, täällä on tää levelikin mainittu tässä vielä, missä se on niin tässä. Tää oli tää, missä oli silloin lehdessä. Oho, leveli, miten vaarallinen. Mitä Mikko Kempe, 33 000 tilaajaa. Oh, mitä? Mitä valta kuuluu kansalle on salaliitto? Kristallipuoluekin on laitettu. Luonnonmukaiset vaihdoehdot on salaliitto. Kelaa. Tää halutaan siis, mikä se oli, luonnonmukaiset vaihtoehdot. Eli halutaan toisin sanoen siis tässä luonnonvastaista pakotusta. Kato, tutkimustiedon mukaan homeopatia ei voi käyttää lääketieteellisenä hoitoa. Tällaista apua tarjoaa teille. Ihmisten veressä havaittiin ensi kerran muovia. Kuulemma vesipulloissa vielä. Silti jatkan vesipulloissa. No niin, konkarit jyräävät Ylen presidenttikyselyssä. Olli Rehnousi kärkeen. Tässä on meidän Suomen presidenttiehdot. Miksi Sanna Marinista on tehty tuollain vähän, niin kuin tiedät, sä kato sen leukaa. Totta muuta. Kato nyt oikeesti. Tuohan ihan... Ja sit Olli Rehn, okei, tuot tuohon esiin, tiedät sä, tuolle varjot ja kaikki kunnossa, ja sit tuolla joku Pekka Haavisto kattoo, et ei jaksa mitään. Joo, se on tämmönen vahvan näköinen noista kaikista. Nostaa aikaa vielä vähän kulmakarvaa tossa. Ja kun ne on jo päättänyt, että tosta vittu Olli Rehnistä tulee presidentti, oikeesti se on ihan varmasti näin. Kun on lobannut sitä niin pitkään, vuosi sitten oli jotain juttuja, olisiko Olli Rehnistä presidentiksi. Se on oikeasti, se on pankkiiri. Sen pitää aina olla presidentti, Suomessa pitää olla pankkiiri. Eihän se ole viimeistöä, sehän on tuomari, eikö se ole? Niin, mutta se on ollut pankissa töissä. Mun mielestä katsotaan. Eikö se ole kuin pankin johtaja? Sauli Niinistö. Siis Niinistöstä puhutte, mä luulin Olli Rehnistä. Eri pankkineuvostoissa. Niin, sun pitää aina olla noissa rahameiningeissä mukana. Mm. Muuten susta ei tule presidenttiä Suomessa, ja Olli Rehn on ollut. Mm. Nyt se on jo paljastettu. Niin, eli nyt Junnu kertoo, että sekin on pankkimeiningessä mukana, kun presidentin vaalikampanja tuli. No, on mun krypto.comissa vähän omista steikkiä. Mutta siis... Mut silleen se on niinku. Onks Marin pankkiiri? No on se ollut jossain kaupan kanssa. Ja onks Pekka Haavisto pankkiiri? Ei oo. Niin se on Olli Rehn on seuraava presidentti. Leveli tiesi jo etukäteen. Mitkä on teidän suosikit noista? Tai jos robotit pakottaa valitsemaan, niin kenet ottais näistä presidentiksi? Jos robotit pakottaa. Olli Rehn ja nyt Jussi Halla-aho. Se on tullut kolmella ylös. Varmasti luotettava tämä Gallup. Jan Vapaavuori on ollut otsikoissa vielä tällä viikolla huonosti negatiivisesti. Kato nyt. Hei, missä meidän ehdokkuus on? Niin. Tässä on kaikki, nyt ei ole valinnanvaraa. Nyt se on päätettävä näistä. Mun mielestä olisi siistimpi, että Slimmille menisi presidentin vaaleihin. Aattelen nyt iranilainen sun presidentti Suomessa. Varmasti olisi hyvät kauppasuhteet heti kotimaan. Kyllä me tehtäisiin hyvä öljysopimus kyllä tänne näin. Bensavero kokonaan pois sun. Mut en mä tiedä kyllä, kukaan olisi, niin kuin olisi paras. En osaa sanoa. Tässä on naiset. Haluaa Pekka Haavistoa sanoa. Tossa Jutta Urpilainen. Katsotaan video tästä, mitä täällä on laitettu.
Presidentti Sauli Niinistölle valitaan seuraaja 2 vuoden kuluttua. Tampereen yliopiston vaalitutkija Sami Bori arvioi, että Ukrainan sota vaikuttaa siihen, mitä kansalaiset presidentiltä nyt odottavat. Kansalaisten arvioissa on varmaan korostunut presidentin tehtävistä nyt ulkopolitiikan johtajuus yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa ja sitten puolustusvoimien ylipäällikkyys. Ja silloin tämmöiset kansainvälisesti kokeneimmat tai sellaiset ehdokkaat, kuten Reini ja Haavisto, menestyy. Ykköseksi nousi Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn 20% kannatuksella. Toisena tulee ulkoministeri Pekka Haavisto. Sanna Marin putosi ykkössijalta 3. Neljäntenä tulee perussuomalaisten Jussi Halla-aho ja 5. eduskunnan puhemies Matti Vanhanen. 10 parhaan joukkoon mahtuvat myös olympiakomitean puheenjohtaja Jan Vapaavuori, entinen pääministeri Alexander Stubb ja kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo. Yllätysnimenä listalle on ulkopoliittisen instituutin johtaja Mika Aaltola. Listalle mahtuu vain 2 naista, Jutta Urpilainen ja Sanna Marin. No varmaan nyt Sanna Marinkin olisi luottohahmo, mutta nämä turvallisuuspolitiikan kysymykset usein sukupuolittuvat niin, että siinä haetaan sitten miespuolisia johtajia. Ja mitä tästä presidentin valitsikin tähän naissa miesasioon? Niin, mitä sillä on väliä se miten sukupuoli? Miten olisi, että puolustusvoimien ylipäällikkö olisi käynyt armeija? Miten olisi? No ei tarvi. Tai ei tarvi. Se riittää, että käy joku humanistikurssi, niin se on hyvä. Usko. Lakkautetaan vaan. Missä on Väyrynen? Niin totta, eikö se ole hakenut presidentti? Miten me nyt aloitetaan se meidän presidentinvaalikampanja? Siihen piti kerätä ne 20 000 kannattajan ääntä. Missä se voi tehdä? No niin, katso, nyt otetaan neuvoja vastaan. Nyt otetaan neuvoja vastaan. Joo, täällä on paljon politiikkoja, niin ne ostyy kyllä neuvoa meille. Oho. Kulattavat, ei helvetti. Oi, oi. Oho, presidentti Milan de Bega. No mutta ajattelin nyt, jos sun pitää valita Olli Rehnistä vai Milan Dekhanista, niin kyllä mä nyt Milania äänestäisin. Näinhän se on. Miksi mä en ollut siinä? Miksi me mennään molemmat nyt siinä? Niin saadaan sisällissota vielä, levelissä. Voidaan me ollaan lopussa vaan kahdestaan. Miten me syödä toista ääniä, jos se on 20K pitää kerätä? Se pitää vaan... Ei, mutta se pitää kerätä 20K, niin ne voi kerää meille molemmilla aina yhden. Ahaa, no joo, no sekin on. Että me voidaan tehdä 2 sellaista sitoutumata. Me ei tarvitse olla minkään puolueen alla. Jos me saadaan vain 20 000 ääntä. Hyvä käydä livessä näitä. Mutta kaikki on läpinäkyvää. Se on 50 000 ääntä. Saadaanko me Slimmille 50 000 ääntä, jos sä markkinoit somessa? Onko se oikeasti? Sulla 100 000, sulla on 100 000 seuraajaa. No odotan nyt. Ei sit oho, siinähän se on, tiedät. Sen äänestää heti Slimmille. Sieltä tulee 100 000 18-vuotiaista. Mäkki heittää vähän keikalla sulle. Tiedät, jossain, mistä teillä on yhteiskeikka taas. Niin. Siellä mainostu, tiedätkö? Mutta eikö kaikki seuraa? Niin, totta. Niin. Sitten teet uuden biisin, tiedätkö? Paljon, mikä sun snappi seuraa keski-ikäli silloin, kun sä snappasit paljon? En mä muista sitä. Mutta siitähän on alkanut, että vaikka ne olis ollut nuorempia, niin siitähän on jo kuitenkin 2 vuotta aikaa. Joo, mutta se on ihan tehtävissä, tiedätkö? Niin on, mutta... Ei se ole vaikea juttu, tiedätkö? 50 000, että sit noita pitää ruveta kirjoittelemaan. Sitten on vähän pakko laittaa. Kuka siitä tämä on, tämä uusi presidenttiehdokas Milan Dekhan? Okei, no selvitetään. Vantaan sen kaupungin valtuutettuna tunnettu. Eihän se on, se on 20 000 eikä 50 000. Mutta sehän on ihan tehtävissä. Mutta kelaat ne lakialoitteet, kansalaisaloitteet, ne vaatii 50 000. Ja melkein noussut koronavastaisilta, niin on noussut niitä, tai niinku koronakriittisiltä. Kyllä se itse asiassa on ihan helposti, no ei nyt helposti, mutta se on onnistuttavissa kyllä. Slimmin kannattaa, että on alle 14 vuotta. No kyllä ne saattaa olla itse asiassa joku 5 vuotta sitten. Aha, siis vahingossa. Kannattajayhdistys on oltava, sitten keräämään nimiä. Miten se perustetaan, se kannattajayhdistys? En minä tiedä. Hmm.
No pidetään toi... Pistetään se limmi ekana, sit jos vauhtia riittää, niin sit Junnu ottaa vielä kato siitä toista, että saadaan teitä kummatkin sinne. Siis vaan servaillaan niitä vanhoja miehiä sieltä. Joo, meidän pitää tehdä semmonen presidentti vaalimainosvideo. Joo. Jos se limmi saa 20 000 nimeä käyteen, niin rahoittaako Junnu sit slimmille uuden keikkakiertoja Suomessa? Sillä voi presidentin, teekö noin vaalipuheet, ja sit samalla vetää yörintää siellä XDL. Toi on ihan vitun kova idea. Nyt tehdään toi oikeesti. Kunnon vaalikiertue siellä on yön ritari. Nyt on pakko kuunnella oikeesti yön ritari. Ei, mitä tietoa? Mä yritin ehdottaa, että aloitetaan sen. Nyt on oikeesti pakko kuunnella yön ritari. Aika nopeen päkki taito sut mua. Kesäflow on kyllä taas se aika kohta. Joku lahjoitti meille SGD:tä. Agonarv 81. How can you see anything with those shades on? With third eye. Here ago, these cops and lawyers wouldn't dare cross any of you. I mean, what happened? Kaikki vaan slimmin lähtee. It's simple. Killed the Batman. Tapa Batman, sano jokeri. Pelaa iso pakul pokeri. Panoksena koko niinku sokeri. En oo väri sokee, enkä komee. Ainoa väri mitä nään nope on Audi hope. Juon alkoholi, pelaan rahoil monopoli. Voitaisiin kaikki like mongolit. Valvo myyr mäkee, koko väkee. Illuminati näkee, mun ääni ei oo kähe. Tässä on luodis, se on aika muodis. Nyt asettaa lataan, pian luote sataa. Mestat menee kiinni, tänne ilmestyy räkistiini. Kaikil päällä hit on suoja liivi, paljon räkiksi ja somaleit ja tuplasi enemmän. Romani. Tänne tarvit läpi kulku passi. Muuten katoo kaikki sun massi. Se ylpeä, että sä asut sun tällä. Kuka hitto sanoo, että kai pitää reppaa omaa asuinkin. Tosta kun saa hyvä skriisa, niin se on se hyvä laatuisen, niin toi presidentin vaale kaupunki. Ton hitto homo, mä oon homo, kaikki tietää sen. En lopu. Mennään äkkiä mäkiä aika nopeen päki. No niin, jatketaan nyt se. No niin. Mikä ei ole käsikirjoitettu? Näin se on. Kelaa miten tylsää tää on, siis meidän pitäis treenata etukäteen. Joo, hei, sit Tapsa sä sanot niin, joo. Viis tuntia putkeet, että ollaan treenattu täällä. Viis päivää eka, mitä me sanotaan täällä, ja sit me tehdään tää lähetys. Sen takia me kerätään enää tekemään niitä podcasteja ollenkaan. Joo, kyllä Tesla Junior tulisi hallitukseen ehdottomasti. Tiede ja kulttuuriministeri. Joo, tiede ja kulttuuriministeri. Oma kunnon bunkkeri sillä, missä on Tesla. Saadaan ilmasta sähköä ja kaikkea. Analyysi. Saksa ei halua äkkinäistä loppua venäläiselle kaasulle ja öljylle. Koska uskoo se osuva Eurooppaa Venäjää kovemmin. No niin, siinä ne myös. Aikamoinen analyysi. Kuka? PS-puheenjohtaja Riikka Purra kannattaa Suomen NATO-jäsenyyttä. Myös ex-puheenjohtaja... Kukas paljasti tänne etukäteen? Aina me tiedät, sä paljastaa täällä asioita, niin aina ne toteutuu. Niin, me sanottiin teille vielä, kun me oltiin persuissa, mikä homman nimi aika ottaako puheenjohtajaksi. Ja sitten niin, me paljastettiin siitä asti jo ennen kuin se oli edes puheenjohtaja. Me tiedettiin, että mikä tämä meininki on. Niin minä silti menin äänestää sen puheenjohtajaksi. Ehkä jos ne laitteet, kun oli elektroniset laitteet. Niin, sekin ja sitten, ei se mitään NATOa kannata. Sitten no, mitä nyt tapahtunut, se kannattaa sitä NATOa. Ja vielä entinenkin puheenjohtaja. Jengi vaan nauraa meidän paljastuksessa, että muistele vaan aurauskeppi kouluun. Perussuomalaiset sensuroi jäsenten NATO-kriittisiä kannanottoja. On toiseksi lempilehdeltä. Onko laiton lehti vieläkin lempilehti? On se. Ai se on ei vieläkin. Se voi muuttua. Miten ne kehtaa valehdella? Yle lepyttelee nyt Suomen ehdot dokumentista raivastunutta äärivasemista pedofiilidokumentista. Mitä? Yle Areena ilmestyi
seksuaalisesti kiinnostunut lapsi. Mitä helvettiä? Miksi Yle tekee tällaista dokumenttia? No, mutta jos tämä on vaikka koulutusdokumentti tai jotain, tiedätkö? Mm. No onpa hyvä video. Siis mitä, mikä tämä nyt on? Tässä on joku ukko, joka käy töissä ja pellolla ja unelmoi lapsista, vai mikä tämä pointti on? Aalto-yliopisto, mikä tämä on? Tapsa, oletko ollut mukana tässä? Mitä? Vähän laitat tällaista. Aalto-yliopisto. Mutta onko toi T varmaan tarkoittaa jotain? Kun tuossa on niin kuin monta O. Tuotanto tai toi. Niin se voi olla. Aalto-yliopisto rahoittaa pedofiileja. No! Ei se nyt ilmaiseksi ole tätä tehnyt. Äijä vaan tuomitsee pedofiiliksi jonkun partisaanin dokumentista. Mä luotan siihen. Mä olen enemmän kuin Iltalehteen. No. Ruotsit saa iäkkäiden koronapotilaat ja kuolemaan joudutettu morfiinilla. Mitä? Mä sanon vaan, että halutaan hävittää, ottaa niitä eläkerahat pois. Hengitystä lamauttavaa morfiini. Eikö annettu lisähappea? Tämähän on ihan telotusta. Kela on. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Ei mitään, valtakunnassa kaikki. Eikö nyt syytetä jostain murhastyyliin? Ei, kun se on varmaan ollut vaan protokolla. Joo, tää on tää hävitysprotokolla. Ei anneta vanhuksille happea ja morfiinia vaan koneeseen. Oi joo, se kuoli, kun se ei saanut enää happea, mutta se oli, en tiedä mistä joo. Eikä saanut lisää happea. Se on edestä puuhaa. Oikeesti, mitä tää on? Mut se on hei onnistunut. Ruotsi! Niin onnistunut missä hyvin tappaa vanhuksia? No mutta se oli protokolla. Se oli vaan niinku... Yksittäistapauksia. Paljon siinä ylhäällä luki eka, että niitä oli. 11 000 ihmistä kuollut, mutta ne on ollut vain yksittäistapauksia, kun on annettu morfiinia ja ei happea. Sellainen meininki Ruotsissa. Mitä hittoa oikeasti? Ihan sairasta. Yhtäkkiä Ilkka Kanerva oli tehnyt katoamistempoa, myöhemmin paljastui, että se oli ottanut sairaslomaa, painoi jotain vastuuta, ottanut sairaslomaa. Eduskunnan poissaoloista on jo herännyt keskustelu, olen tällä hetkellä sairaslomalla. Onkohan kopissa ja sitä kuulustellaan? No ei se kyllä sairaan voi olla. Ei voi tietää. No mutta mitä jos on oikeasti sairas? Niin, se voi olla. En mä tiedä mitä tohon pitää sanoa, ei tosta ehkä voi repiä mitään sinne. Hyvän näköä tuo sen nainen kyllä. Minkä ikään sekin? Oho, joku oli saanut vähän pahasti turpaa, mutta oli kuulemma itse uhitellut ekana ja sitten se oli saanut pahasti turpaa. Mutta... Mitä se saa kuin eläkkeen? Joo, se sai eläkkeen 2080 vuoteen asti. Täysi palkka ja eläke. Joo, mutta kato, se vammautui pysyvästi. Enimmillään 1,9 milliä. Gang shit. Tässä kato, myöhemmin jos voi käydä kuultua paikalla, että vieläkin opiskelijan käyttäytyi niillä aikana ainakin jossain määrin epäasiallisesti, ylimielisesti ja uhaavaa illan isäntää kohtaan. Ja sitten sen jälkeen nyrkkeily on harrastanut vanhempi mies, kun opiskelija on nyrkillä pää. Sitten se kaatui kivilattialle, sitten se vielä sen jälkeen löi sitä maassa kahdesti nyrkillä päähän. Hyvä lyö, jos on ihan, tiedätkö mitä, siinä voi kuolla, kun sä kaadut kivilattialle. Ja sitten vielä kaksi kertaa. Niin, ja kelaa, jos sä oot lyönyt sun pää ja sitten sua lyödään vielä kaksi kertaa, ja sitten sä aina pomppaa sit kivilattiasta se pää. Hyvissaan. Kelaa, kun sitten olisi joku valvontakamera videossa, olisi vaikea katsoa. Mitä siinä luketaan aivoissa jotain? Hänen aivoissaan tarvittiin aivoruhjeihin sopivia muutoksia, eli sillä on aivo niin kuin kuollut sieltä päästä. Ja toiseen silmään tuli pysyviä ja näkökykyä heikentävä silmä. Se oli 50-vuotias mies. Mut hyvässä kondiksessa on ollut. Sitten kun joku sanoi tuossa Venäjän ruplasta, että se on sidottu, onko se sidottu kultaa, niin tässä Kempe otti jonkun, joka
on perehtynyt tähän asiaan. Se sanoi, että ei ihan niin kuin kaikki jutut, se liittyy vain niihin öljy- ja kaasujuttuihin. Et jotenkin vaan, että se ei vaan mene joku Lontoon kautta. Jotenkin näin se oli kiteytetysti selittämässä. Sitten kato, mikä MTVllä oli tällainen video. Pysäyttävät kuvat paljastavat, mitä Venäjän tuhoamat rakennukset näyttivät vain hetki sitten. Kato, tässä tulee tämä tuttu rakennus, mitä me täällä levelissäkin ollaan käsitelty. Ei musa. Kato, on surullinen musa laitettu, kato. Toi on kyllä, tämä oli kyllä hieno, mä en tiedä miksi tämä pamautti. Onko se oikeasti pamauttanut? Kato, miten hieno toi. Kato, miten vanha varmaan rakennus toi on. No niin. Teki kyllä pahaa. Junnulla olisi uusi hyväntekeväisyyskohde siinä. Joo, katsotaan seuraava hallintoraksi. Ostoskeskus! Eikö tämä ollut asevarastoja? Niin, mutta siis tämä oli joo silleen, se oli kyllä tosi outo juttu. Outo juttu. Very strange. Very strange, joo. Sitten Supo-uutiset. Supo Suomessa. Supo-uutiset? Mitäs ne on? No, niitä on kolme täällä. Yksi on Suomessa kymmeniä ulkomaalaisia tiedustelu-upseereita. Kaksi maata erityisen kiinnostuneita. Sitten sisäministeriö esittää suojelupoliisille salaisia agentteja ja muulle poliisille lisää mahdollisuuksia salaiseen palkkaan. No, mutta meillähän on jo täällä yksi Supon salainen agentti. Mutta jos toi tulisi, niin sitten ne pystyisi tekemään... Aina kun tapsaa vaan mustissa projekteissa. Niin sitten pystyttäisiin tavallaan tekemään se hakuprosessi silleen, että niiden hakijoiden nimiä ei... Tavallaan, että se virka ei ole julkinen. Että sitten sinne voi hakea silleen niin kuin anonyymisti. Niin no toivottavasti kuulostaa oikein luotettavalta. No mutta kehtä sä nyt haluat, että agenttien nimet on selville. Sille on no, helvetin hyvä agentti, kun sä voit katsoa sille, että ketä Supo on palkannut agentin rooli. No ei se ole agentti. Ei ne ole agentti nimellä, ne hakee jollain, tiedät, että se siivoaa. Niin, Sane. No mutta mikä se sitten on se lehti-ilmoitus? Salainen agentti. Niin, siivoaja toimintaalle koko Suomi. Turvallisuuspoliittiset rakennukset. Vitsi, kun olisi tollainen. Supo, Venäjä kohdistaa todennäköisesti Suomea vastaan toimia tulevina kuukausina. Odotettavissa kyberiskuja informaatiovaikuttamista. Informaatiovaikuttamista. Siitä Supo on huolissaan. Koulutusta ei tarvita, töihin pääsee vaikka heti. Hyvinkäällä on niin huutava pulla sijaisista, että kaupunki julkaisi Suomessa epätoivoisen avunpyynnön. Sitten Epsteinin saari on myynnissä 125 miljoonalla eurolla. Ostetaanko saari Slimmille puoliksi? Lähetys sieltä. Kelaan nyt, missä se on täältä lähetys. Miksi se on noin paljon venyä? Siellä on varmaan nopea internetyhteys, kun Epstein on tarvinnut sitä kameravalvontaa. Uskomaton. Levelisaari. Saatko sen kolmion muotoa? Yle Urheilun tiedot. Mika Lehtimäen epäasiallisen käytöksen liittyy myös fyysistä kajoamista. Varoituksen salaminen ei ollut kohteena olleiden naisten toive. Siis mitä toi oli tehnyt? Jotain... Kopeloin. Mistä tätä jengi oikeasti riittää? Minkä takia sä et voi mennä, tiedätkö, kopeloimaan jotain maksullista naista tai sitten jotain, tiedätkö, hommaat jonkun sugarbabyn, niin. Tollainenkin vanha rikas mies. Niin sit voit ihan rauhassa kopeloida sitä, että sen työpaikalla voit kopeloida ketään. Tämä on ihan käsittämätöntä. Miten se voi olla miten kelaa, kun toi äijä on tollainen, no niin siitä. Kato nyt, Tuomas Malinenkin on jotain, kun ei ole. Niitä miksei se vaimo riitä kotona, jos se sellainen tiedätkö? Mä luulen, että se on sinkku, jos se on koko. Ehkä se on yrittänyt jotenkin huonosti lähestyä jotain sen sihteeriin. Mä en tiedä. Surkeata toimintaa.
Mikä ei. Laita se nyt pois. Siellä sairaslomalla ollaan vaan. Puolustusvoimien hankinnoissa NATO-sopivuus on huomioitu jo vuosia. Metsästäjä pitkä patru on nyt armeijan uusin NATO-ase. No nimenomaan. Onks toi hyvä ase, Tapsa? Ai mikä? Tai siis toi... Ai tää patruuna. Eikö niin patruuna? Onks se parempi kuin 762? En mä en saa sanoa tosta. Onks tää tuttu sulle? Ei oo kyllä. Mä en nyt metsästysaseita kyllä tunne. Okei. Okay. En vielä. Entä tämä? Upseeriliiton puheenjohtaja. Ei ole tuttu kaverikään. Mikä pinssi silloin? Ei pysty kaverikään. Suomi 100 pinssi. Sitten mennään mun lempi. Mistä sä tiesit sen noin nopeasti? Katoin, että siinä oli 100. Mikä tää on? Laitolle. Se on NATO. Ai sä. Mikä on pedo NATO? No, jotain äärinatoutta, ei mä en tiedä. Käytetään missä se on. Oi vittu, se on The Mitin kanssa oikeesti. Tässä ne on Fedon natottaja. Ivan, mikä on leirisi? Älä lue nyt näitä ääniä, tulee bännit taas. Very bad side, very trash side. Polpo tukee venäläisten vainoa. Kato, ne ei tee mitään näille tarroille. Very bad sticker, kato. Katsikö nyt näitä kattoa, kun tulee bäin? Ai vittu! Mä sanoin sähkö, menin toi ritari juttu tehnyt sun sähköseen. Eiks kummitukset tuo aina sähköseen? Mäkin saa äsken sähköis, kun mä menin tota nappia. Mitä täällä tapahtuu? Se on toi risti, siinä on jotain voimia siinä. Onneksi mä en koskenut sitä. Pohjan partio kiinnitti etsintäkuulutuksia Tradeka-korruption pääsyyllisestä. Jengi pitäisi laittaa tällaisia etsintäkuulutuksia vaan jengi. Kelas, Junnu on koronakommunisti. Junnu maksaa 5 000 pidätyksiä. Etsintä kuuluu, kattokaa koronakommunisti. Loppu. Pohjalan vartio.net, mikä toi on sivuveno? Pohjan vartio.net. Oho, kansallismielinen järjestö. Oho. No nyt on kunnon logot. Vähän kun kääntelee noita, niin niistä saa komion tähden. Joo, very bad side, very... Nyt pitää taas muistaa sanoa. Yeah. Oulussa tutkittavana 25 lapseen kohdistunutta seksuaalirikostapausta vangittuna 7 miestä. Uskomatonta. Mitä hittoa oikeesti? Voisiko se Oulu nyt laittaa kuriin pikkuhiljaa? 25 lasta! Niinku, mitä se voi olla aina sama mesta? 25 lasta. Oulun kokoisessa kaupungissa on varmaan puolet lapsista. Mut nehän teki sen hienon TikTok-opetusvideon se, muistatko? Aa niin, joo, sehän ei tainnut toimii ihan. Pitäisikö tehdä jotain muuta nyt? Uskomatonta. Ei ole nimiä laitettu. No sit voi tehdä ihmiset omat johtopäätökset, mitä se tarkoittaa. Sitten Hesari sensuroi mun puheen täältä näin. Kato, tää oli tasa-arvostelukeskustelu tuon Vantaan viime valtuustokokouksessa. Ja tässä samalla kanavalla voitte katsoa mun valtuustopuheen lasten tasa-arvosta. Ja sitä ei täällä laitettu. Muiden puolueiden kaikki laitettiin SD-kokoomuksen puheenvuorot, kaikki vihreiden. Mut mun tärkein puhe oli mulla koskien lasten tasa-arvoa, mutta Hesari ei kiinnosta lasten tasa-arvoa ollenkaan. Se oli, mä nauroin hyvästä leikaa, kun sanoit siinä puheessa sille, että Vantaan koulujen kuuluisat syrjintätapaukset. Silleen niin kuin se on silleen, että kaikki muistaa silleen, että kun joo, silloin oli täällä yhdessä koulussa oli tää ja tuolla oli toi toinen kriisi ja tämmönen pedofiilirinki. Ja sitten Vantaan koulussa oli kuuluisat syrjintätapaukset. Mä käytin jokaisen sanan huolellisesti. Jep, se oli ihan sikahyvä puhe.
Ja sitten vielä kunnon nopeudella. Kukaan voi varmaan puhua noin nopeasti se. Ja mä yritin vielä, no, en mä ihan täysin siinä puhunut, mutta kuitenkin sen verran, kun oli 3 minuuttia yeah. aikaa. Tiedät, sen ei tajunnut sitä, että mulla oli 3 minuuttia aikaa, niin mun piti... Se on varmaan eniten sanoja saatu ahdettua. Joo, muuten mä olisin tietysti silleen voimalla puhunut merkitykseltä, että tunteella, mutta tietysti piti... Ei, mutta se oli vahva jo noinkin silleen, että, mutta paljon asiaa pitää saada ne ulos. Oh, se on hyvä, mutta siitä se lähtee vielä, odottakaa seuraavia puheenvuoroja, vaan se paranee. Joo. Sitten. Koulutovereita hakkaava ja Nike-lenkkareiden varastelu erikoistunut joukko piinaa kouluja Kaarinassa. Kelaa, että sä oot niinku nuorisojengi ja se on tavaramerkki on lenkkareiden varastelu. Uskomatonta. Sellaista. Päivistykset vakavassa tilanteessa isoissa kaupungissa. Kriittisesti sairaalta jonossa ja odotusaika jopa päiviä. Mut nythän, eikö nyt alkanut se sairaanhoitajan lakko? Sekin vielä, mutta onneksi nyt meillä on tämä sote, uudet sote-johtajat, jotka saa 20 tonnia kuussa, ne varmasti nyt korjaa tämän. Varmasti. Pitäisi laittaa ne tonne hoitamaan. Kommentti. Jan Vapaavuori pakoili tökerösti vastuuta. Yksi ristiriita meriselityksessä paljastaa totuuden armottomasta kulissipelistä. Olympiako, se on tuossa urheilumuseo, Olympiakomion puheenjohtaja, katoa. Se vaan kertoo siitä, että itsekin ehkä voi olla ehkä jopa mukana näissä jutuissa. Mutta Vapaavuorihan oli meidän presidenttiehdokas, eikö ollut? Sekin vielä. Siinä kattokaa näiden palkkaa. Enemmän kuin kansanedustaja. Ja pääministeri. Niin. Kela, varmasti on vaativampi tehtävä. Millä sä perustelet tota? Tuossa on kovempi palkka kuin pääministerin. Joku sote-alueen korruptiolla. Se kun väittää, että ei ollut tämä koko sote-uudistus ja aluevaalit ei ollut keino pelata kavereille eläkevirkoja, niin pitäisikö avata silmät? Tiedätkö, jos masentaa, niin avat vaan tämän kuvan ja tuijotat tätä. Mitä tunteet tämä herättää? Juutalaisvainot herää. Jeevo. Miksi uusi ja hyvinvointialue johtaja saa jopa kovempaa palkkaa kuin pääministeri? Siinä on hyvä kysymys. Moottoripyörä oli ilman liikennevakuutusta talven tallissa. Lasku 7 400 €. Kela se varmaan enemmän kuin tuo itse moottoripyörä. Oota, mitä siinä luki? Siis, mut hetkinen. Eli, onks tää, siis, eli jos mulla on moottoripyörä ja mä ajan sillä kesällä ja talvella mä en aja sillä, niin vaatiiks joku laki nyt Suomessa, että mun pitäisi silloin talvellakin olla sinne vakuutus? Mieti, jos sä oot vaikka 4 kuukautta vuodesta, niin onks meillä joku laki, mikä käskee, että 12 kuukautta pitää olla vakuutus siinä? Vai mikä tää juttu nyt on? Tähän kuulostaa ihan järkevältä, että jos sulla on pyörä tallissa, et aja sillä, niin miksi sulla olisi vakuutus siinä? Tää, joku on saanut sakon siitä, että se on tehnyt tolleen. Vakuutus on pakollinen kaikille moottoreille ja neuvolle enemmän. Niin se on varmaan, että jos se on rekisterissä, niin se pitää olla vakuutettu. Se voi olla jo. Joo, mäkään tiedän tarkemmin, koska nyt on tullut paljon uusia sääntöjä. Yksikin, mitä mä en tiedä, mä sain tietää pari päivää sitten, Mutsin friendillä oli käynyt. Niin, että poliisi oli pilättänyt sen, arva mistä, ja sakottanut sitä. No. Että saa jo keltaisista valoista. Ja mulle ajokoulussa opetettiin, että keltaisista saa mennä, ja se sanoi sen saman poliisille, että mitä ettei, meillä ajokoulussa sanottiin, että keltaisista voi mennä. Että se aiheuttaa turvallisuusriskin, jos sä pysähdyt keltaisilla takana oleva auto osuu sun. Niin se poliisi vastasi sille, että joo, tämä on uusi laki, joka on ollut pari vuotta, että keltainen on yhtä suuri kuin punainen nyt. Mä en tajun mitään hittoa, tuossa ei ole mitään järkeä tuollaisessa lakiuudessa. Miksi mä en ole ikinä kuullut tällaisesta? Kukaan ei varmaan kuullut tällaisesta. Kuka tahansa voi saada sakon tuosta noin. Mun mielestä on vähän epäreilua. Meillä opetti mun mielestä silleen, että jos on siinä sen sulkuviivan alueella, niin silloin saa. Ja. Kuitenkin kun jos tulee risteys, niin siinä on aikaisemmin se katkoviiva tälleen, ja sitten se muuttuu sinne yhtenäiseksi viivaksi jossain kohtaa. Okei, mä en tiedä vielä, niin kuin, miten se menee tarkemmin, niin. Mutta olen ainakin saanut sakot keltaisen valoista. Tämä on kyllä kummallista. Chatti sanoi, että seisontavakuutus on eri asia, eli jos se on, että se pitäisi niin kuin aina olla, jos se on tallessa. Tossa se on. Joo, mutta todella vaarallista, että siis, keltaisista. Et sä voi ennustaa, mitä hittoa, jos on vihreä, sit yhtäkkiä muuttuu sekunnissa keltaiseksi, niin jos sä meet, niin et sä voi saada sakkoa, sit onhan typerä juttu. Niin.
lähteet. Perhe järkittyi Elisabetin esiintymisessä seksiskandaalissa ryvettyne Andref kanssa. Siis kelaa. Kehtaa vielä tämän kanssa vielä. Miten tässä kehtaa, tiedätkö, olla tuolla julkisessa? Herättääkö toi Elisabetin ilman luottamusta? Herättää. Kato leijonan tassu, näet sä? Kato tossa noin, Andrevilla on. Oho, päivän eka leijonan tassu, pitkästä aikaa. Onko tässäkin kato, ei oo enää. Ja sakki lattia. Kato, se kattoonkin vielä sitä tossa. Ja, tais muistaa, ai joo, leijonan tossa piti laittaa. Mitä sanot tähän näin? Sä oot kuitenkin Aaltoa opiskelija. Kato, mitä se tekee. Miksi se vaihtelee värit tolleen? Se nostaa sen lämpötilasta. Kato tonne alas. Kato tonne alas. Siihen palloon. Kato, mitä tapahtuu kohta. Eiku tässä se on. Kato. Se räjähtää se pallo. Kato. Grandmaster Wolveli. Kyllä mä NASAn avaruusvideoihin luota enemmän. Perehdytään seuraavaksi venäläisiin uutisiin. Ja nyt erityisesti parhaillaan ja sitten puhuttiin siitä, että enkin eli eri tavalla. Miten tässä tulee sähköisku, kun on saatu yksi loppuolikas super? Tässä niin kuin sanotaan, no niin, että miljoonat ihmiset valitettavasti eivät tiedä, mitä Ukrainassa oikeasti tapahtuu. Siitäkin me ollaan samaa mieltä, mutta vähän eri tavalla, eikö niin? Tässä tämä video on oikein. Tässä MTV-videossa nämä sanoivat, että se on hyvä juttu kieltää Venäjä uutiset. Sitten mä kommentoin tähän. Niin, ja miksi Venäjä uutiset on estetty länsimaissa, eikä kansalaiset saa itse kuulla molempia osapuolia ja tehdä omat johtopäätökset asioista? Olemmeko pikkulapsi, jota pitää suojella informaatiolta ja omalta päättelykyvyltä? Toista syytetään sensuurista, mutta itse tehdään samaa tekopyhyyttä. Sitten sai paljon tykkäyksiä. Sitten 44 vastausta, jengi triggereity tästä. Mitä? Joo. MTV-sivuilla vielä. Miksi ne triggereity sulle? Koska mä servasin ne. Huonekasvit rikastuttavat korin. Eli pakolaiset ja huonekasvit rikastuttavat. Mikrobiston monimuotoisuutta. Muutama kasvi. Kai teillä löytyy pari elävää kasvia. Himas vähintään pitää olla. Kyllä pitää. Ai niin. Very bad. Laittakaa tomaatteja kasvamaan. I'm going to tell it to you straight. I'm going to tell you the truth. Our darkest days are ahead of us, not behind us. Ei vitsi, tässä on biisiä, ei voi laittaa. Ollaan takaisin YouTube. Ei, very bad, älä nyt täältä näytä. Watch YouTube, we only watch for entertainment. Ei, tässä se mitä, ei, tossa ei ollut mitään, toi yksi video, veli, toi oli hyvä. Pistä heti boostiin. Ei, mä haluan vihapuhe tänne. Ei, miten, sinä vihapuhe. Miksi sä näet vihapuhe? Sinne mä lupasin, ei ole mitään, mikä rikkoo YouTuben sääntöä. Älä näytä vihapuhetta, kyllä sä tiedät, mitä se YouTuben vihapuhe on. Veli, siinä vaan ihmiset kaatuu. Ne yritti monetkin signaloida sulle, että älä näytä sitä bannet-videoa, tiedät. Kaikki näki sen, ne voi pausuttaa, käy nyt katsoa sen videon. Ei, laita sen uudestaan. Ei siinä oikeesti mitään. Siinä ei niin, kunnes taas lukee, että bännit vihapuheesta. Ei oo mitään. Nyt meidän pitää olla varovaisia. Ja kato nyt, chatti jo pysähty, se oli siinä. Me ollaan saatu uusia itse ohjeita. Itse asiassa oliko parhaimmista videoista, mikä meni tuossa? No ei voi mitään. 2 vastaan 1.
No, pitää kunnioittaa demokratiaa vielä, kun ei ole presidentti. Se muistaa tämän sen presidentin kauteen asti tämän äänestyksen, ja sitten kun se pystyy päättämään. Ja seuraava lähetys taas on Odysseus. Se on mahdollista, ei ole mitään. Moni epäili Will Smith Oscar-mottauksen olleen lavastettu. Tietokirjailijan mukaan kyseessä on melkein salaliittoteoria. No mikä on, jos salaliittoteoria on jo sellainen, että se on aika epäselvä juttu, niin mikä on melkein salaliittoteoria? Mitä se tarkoittaa? Mäkään en tiedä, mitä se no eikö se tarkoittaa toisaalta, että se on melkein totta? Spekuloin, että Lyönin lavasteksusta täyttää ainakin 4/5 salaliittoteoria. No katsopa, mitä ne piirtää. Kato nyt, nämä on näyttelijä, kato se Vils. Meillä missä se on. Mikä toi asento olisi lyödä tää lätäri, kato. Hetkinen, eikö toi Pasi Kiviöjä ollut se, joka kirjoitti sen salaliittokirjan? Oli, joo, toi on sen analyysi. Ainakin se oli tossa aika, tossa joo, me talattaa vielä. Just toi tuore, joo, toi ihme maassa, missä on maininnut leveli. Se on tuoli, mikä on tietysti sähköistetty silleen, että... Sähkötuoli. Se on siltynyt X-Splitistä tänne studioon. No pitää hankkia tänne oikein sähkötuoli. Istu siinä, kyllä Junnu istuu sähkötuoli. Kato, tässä salaliitto tunnusomaiset kriteerit sitten. Missä se on? Täällä on joku sähköfeedback täällä. No ei tästä halua määriä. Nyt mulla ei sukkia eikä paitaa. Ja nyt jos saa vielä sähköisku oikeesti josta. Tuleeko se mun tukasta ja näistä kuulokkeista? En mä usko, ei mulle. No mut kato, mulla on tällainen kiharatukka tämmönen. No se voi johtaa sähköä jotenkin sitä hyvin. No nyt ainakin jos sä kosket siihen, se kitkoa. Koske siihen. No niin, jatketaan. Sitten Yle on tehnyt meidän verorahoilla. Mä otin just tämän rikkinäisen tuolle. Toi on se, mikä aiheuttaa aina sydänkohtaan. Mut joo, tosiaan. Kunnu vaihtaa tuolle. Seiso, lähetys seiso. Montas tuolia meillä on tässä? Oo, meillä ei huoli, löytyy paljon tuolia. Tuoli. Kaikki rikki. Kato, meidän velorahoilla Yle on tehnyt Krista Kiuru pahvin. Tääkin on rikki. Mä istun nyt tohon sähkötuoliin. Siis. Kupo on virittänyt sen. Mä sähköistän nyt. Kaikki asiat nykyään sähköistetään. Paljonko maksaa, jos meistä teetetäs tällainen pahvi, kato, mitä Yle on teettänyt tällainen pahvi. Presidentinvaalikampanjan mainos, kato. Sitten sä voit laittaa, kato tuohon eduskunnan tuohon eteen, sä voit laittaa se tänne. Mila johtaa heti takas kaikki valta-oikeudet presidentille. Todellakin ottaa kato. Ja armeija ylikomentajana armeija kadulla. No niin, nyt alkaa vähän pelottaa. Ja Mila Jeff vangittiin murhan yrityksestä. Mitä? Eikö tämä ollut siinä, mitä me luettiin sitä? Kela nämä drippaa tuota tietoa sillä, että ne uutisoi heti niistä kaikista vaan kerrallaan. Ovelaa. Se enemmän luku kertoi. Totta. Fiksu, ei siinä. Miksi sillä on aina toi kuva, missä on toi maskisuus? Tämä on törkeetä oikeesti. Ottaisi kunnioittavan kuvan syytetystä. Mitäs, niin. Katso oikein alaviistoa vielä tolleen. Siis katuvan näköisenä oikein otettu. Kato nyt, se on ihan tahallaan tehty tuo kuva. Kuka toi valokuvaaja? Lassi Rinne. Kuvaaja. Tossa ylhäällä. Toi. OP Financial Group, ei varmaan ole. Okei, unohdetaan se.
Maaliskuun alussa Ruotsin ilmatilaa loukanneet venäläiskoneet kuljettivat ydinaseet. Oikeesti. Toi on kyllä semmi vakava. No on toi kyllä aika, mutta miten sä yrität nyt puolustella niin tätä? Kela. Mikä nää lähtee toi? Odotan nyt, kato. No TV4, ruotsalainen TV4 televisiokanava tällä kertaa paljastaa. Okei, no sit se on vakava. Ruotsin puolustusvoimat, eikö, tiedätkö miten helppoa Ruotsin puolustusvoimia on tehdä silleen, soittaa toimittaja, joo nyt tehdään sellainen tarina, että paljastatte, että niissä venäläiskoneissa oli ydinohjuksia. Ja sitten ne raportoisivat ja sitten ne kysytään puolustusvoimat, että vaan ei kommentoi. Niin sitten kaikki luulee, että se on totta. Totta. Mikä siis, eihän sä nyt mihinkään televisiokanava paljastaa? Paina siihen ruotsalainen TV4 televisiokanava paljastaa. No niin, Tapsa lukee meille. No niin, Tapsa. Ai Ruotsi. Joo. Sähän se... oot ruvennut opiskelemaan sitä. Totta. No niin, Tapsa. No niin. Det var den 2 mars som den ovanliga formationen lyfte från den ryska flygbasen Kaliningrad. Två attacker av typen Sukhoi-24 som syns i mitten på bilden eskorterade av två jaktplan av typen Sukhoi-27. Jaha, Sukhoi. Eller kaksen, satan, 12. De två attackplanen var enligt TV4-nyheternas källor bestyckade med kärnvapen, något som de ryska piloterna var tydliga ryska med att visa upp. Nej, vi kan inte kommentera hur de var beväpnade. Det är ingenting som vi kommenterar. Hetkone, Mikael. Jag bara satt där ner och flyttade sig. Att de ryska planen... Men missa ne atomipommien kuvat? Nyt on luuleksä, att ne on tuo noin pienessä koneessa, että kun atomipommien... Niin mäkin katsoin, se mahu mihin. Sehän oli ihan saakeli iso. Ei, se oli näin, se oli tässä, se oli näitä siis. Siis tollaset suihkarissa. Joo, joo, kun ei ne ole niin isoja. Se riippuu tietysti, että minkä koo. Niinku, tiedätkö ydinaseita? Niin, eli oliko tuossa nyt jotain taktisia ydinkärkiä? Niin, ja mistä me tiedät, lentääks venäläiset koko ajan taktisia ylinkärkiä, no kun on niin hullu. En usko. Mut en mä tiedä mistä ne sen tietää, mut varmaan oli jotkut laitteet. Varokaa, ne voi pommittaa ydinpommin minä päivänä. Heittäkää joku chatti, jos on jotain tietoa. Varmaan ruotsalaiset Facebookilla. Espanjan hallitus jakaa 18-vuotiaalle 400 euroa arvoisen lahjakortin keikoille, festivaaleille ja levyjä ostoon. Toimisiko sama Suomessa? Tukipakettirahoilla. Kela antaa tukipakettirahoilla vaan kansalaisille hyödykkeitä. Niin. Että ne ei kapinoi ja täällä vaan kiristetään ruuvia. Voidaan lähettää lisää rahaa Espanjaan. Täällä annetaan lisää velkaa vaan nuorisolle. Kela on mikä meidän. Miksi me ei saa ikinä valtiolta mitään lahjaa? Eikö se ole siistiä? Ei me arvostu. Milloin me ollaan viimeksi saatu jotain lahjoa valtiolta? Niin. Espanjassa ja Italiassa vaan jaetaan niitä, että siellä tehdään niitä energiaremppojakin koteihin. Valtion rahoilla. Kyllä valtion pitäisi kerran vuodessa jotain lahjoittaa kansalaisille. Niin pitäisi. Tulee hyvä mieli. Chatti sanoo, että ydinaseet säteilee, mutta mä en ole ihan varma kyllä tossa. Ai niin, ja lepää rauhassa MC Toni. Tuli käyty kans tän radio-ohjelmassa freestylaa. Onks teillä joku freestyle jossain? Ei se on tallessa missään. Ei oo tallessa. Se oli Myyrmäessä itse asiassa. Ja sitten tuli toi uutinen. Kaasutoimitus on häntä. Joo, kato miten oli uutisoitu. Kato. Saksa ja Ranska varautuvat katkokseen sitten. Kaasutoimitukset Venäjältä Eurooppaan saattavat loppua jo aivan kohta! Yle uutiset. Olisitte Saksa vaan rakentanut niitä ydinreaktoreita sinne. Tässä taas nähdään. Tässäkin niinku, sä vaan pyysit, että hei, rublilla tästä edes meidän kaasut, niin sitten Saksa on ei käy ja sitten muutetaan hätätilan käyttöön. Rupla on niin paljon. Putin aikoo myydä kaasua vain ruplia vastaan. Suomen Pankin asiantuntija. Vaikea nähdä taloudellista järkeä. Vai jos ne saa suoraan, tiedätkö, ruplina se, että niitä ei tarvitse dollarista kääntää sitä ruplaksi tai eurosta. Niin sehän on niin Venäjälle halvempaa. Ei, mutta se tarkoittaa varmaan taloudellista järkeä länsimaille, vai onko? No mistä ei, ostaako ne laivoilla sitä Amerikasta vai mistä sitä kaasua se on tulee? Tämä on sen taloudellinen järkikommentti. Hänen mukaansa
valuuttapakkoja tukisi hänen mukaan ruplan kysyntää yhtään sen enempää kuin nykyinenkaan. Niin, mutta onhan toi nyt ihan sikamoinen nolaus, tiiätsä. Kun sitten me ei tiedä sitä, että meneekö se silleen, että eurot muutetaan aika dollareiksi ja sitten rupliksi vai miten se menee. Niin, tässä on varmaan koko juttu prosessiin. En mä kyllä usko, että se niin on. Mutta kun dollari oli ennen se reservivaluutta, niin ei, nyt se alkaa murenee se valta. Valta kuuluu ruplalle. No niin. No niin, vihapuhe päälle. Uskomatonta. Toikin klipataan ja laitetaan. Kysely. Joe Bidenin suosio Yhdysvalloissa matalampi kuin koskaan aikaisemmin. Oho, onko tätä Venäjä-propagandaa? Miten ne voi sanoa noin suuresti Joe Bidenista? Kato, mikä kuvankin ne on valinnut. Kato, oikein massasti käydä tällainen. Vahva johtaja. On, on, joka nukahtelee aina välillä. On, niin Tapsa on anti-USA. Very good leader. Yes. Venä, nyt sä... Oi helvetti. Laitetaanko Kiinallekin kohta pakotteita? Joo, sen takia, kun se ei käännä selkää Venäjälle, niin se pitää laittaa pakotteita. Ei sen takia, kun se alistaa omaa kansalaisia ja myy niiden elimiä ja munuaisia. Mitä? Ja, very bad news. China very prosperous. Viimeinen allergo saapui Helsingin, alistoi kissansa Moskovasta. Jään tänne luultavasti pysyvästi. Oho, no toi on kyllä selvä. Katsotaan, ketä sieltä Venäjästä saapuu tänne. The trip went. What's really unusual, like I usually need this trip quite often because my family lives in St. Petersburg. Today with this train. So I went to Russia to pick up my cats and get them here. I live here in Helsinki. I moved here a couple years ago for a job. And my cats were left in Moscow because of the COVID. I couldn't, you know, move them easily, but because of the situation, obviously. Vihdoinkin pääsi kotiin. Any longer, you know, to pick them up. Did you have any difficulties to get tickets to this last train? Well, I actually bought them like a couple of weeks ago. Hieno kissa oli, kato siellä. Tavalliset suomalaiset kertovat syyt, miksi käyvät yhä demoililla. Yksi tankkaista pyysi Kelaa mitä ajojahtaa, mistä sä oot toimittaja, sä menet Teboon, miksi sä täällä, miksi sä käyt täällä, kerro heti, miksi sä käyt täällä. Sit sä oot anteeksi. En mä tiedä. Kai sä oot pistänyt vielä niitten naamat tähän, että kaikki näkee, ketkä käy Teboililla. Sopiiko kysyä, miksi tankkaat Teboililla? Vantaa! Miten ne kehtoo vielä vantaalaisia tulla ahdista? Kato, mikä auttaa saanut on. Dieselin ostaa, kun tarvitsee. Siihen ei ole muilla sanomista, perkele. Ohoho, Jari-Pekka Aalto. Kyllä se tietää, mitä Vantaalla sanotaan. Ohoho, kyllä. Abdul tuolla alempana. Missä? Se pyysi anteeksi. Abdul, tiedän, että Venäjä on paha, mutta bensa on aivan loppu, on pakko tankata. Menen ensi kerralla Nesteen, pyydän anteeksi, että tankkaan. Olen Suomen puolella aivan varmasti vannoina. Ei oikeasti voi sanoa tolleen. Kelaa, että se on ollut ihan... Kelaa nyt, että ne on just muuttanut joku maahanmuuttaja. Sitten se on tutustumassa suomalaiseen kulttuuriin. Se on käynyt hommaa autoon jostain, menee tankkaan vai johonkin aseman, niin yhtäkkiä vaan tulee toimittajat. Sitten se on ihan paniikissa, se luulee, että on sama kuin kotona, että sitten viedään leirille. Se on ihan pyydellään, vannan. Ihan sairasta oikeasti, mitä tää touhu on? Kela ei niinku kiinnosta se, että voisi tukea suoraan. Näytän nyt, onko ne onneksi ei ole laittanut kuvia, se olisi ollut kyllä hirveä. Tommi Lempinen, mikä tää on. Kehto tulla kuulustelee vantaalaisia. Mun alueelle niin, tulee. Niin, tiedätte, vantaalaisia kuulustelussa. Katokaa nyt, ei tarvitse mulle sanoa sitä, mitä mä sanon. Ottais sitten, kun... Ei kun antais sitten, kun... Vaan niin, antais sitten, kun lasten.
Hyvä kysymys. Saiko kärkiehdokas puoluetukea veljensä avulla RKP? Ooh, Ebea Turun sanoo. Niklas Kussef. Suoraa puolueelta vaalirahaa. Mitä toi on? Pitää antaa joka ehdokkaalle sitten. Mitä? Mä en tiedä, miten on. Miltä se näyttää tää kaveri? Anna kontrolleen vaan. Kato nyt sitä. Näyttääkö luotettavalta? Jos tää tulisi tarjoa jonkun bisnesjutun sun kanssa, tarjoutuisi. Tekisit sä diilin tän kautta. En kyllä tekisi, mutta... Ei, mutta en mä oo puhunut senkaan, niin en mä silleen voi tietää, mutta kuvan perusteella en kyllä ehkä tekisi. Vähän liian tolleen pukeutunut tolleen, niin kuin, että on laitettu noin. Mennään hetkiksi, sulla on vähän tän tyylinen asu. Noin vittu! Jossain sillä oli huivi, katso. Jossain tuossa huivi on. nyt tuli kunnianloukkaus juttu. Sitten Vespa-uutiset. Teksasin taivaan ilmestyi pystysuora punainen soihtu. Kukaan ei tiedä varmasti mikä se on. Venäjä keitti sakean sopan Yhdysvallain tukemasta Ukrainan bioaseohjelmasta. Propaganda-aseksi otettiin myös Joe Bidenin poika. Kato, mikä kuvan on valinnut Bidenin pojasta. Tällainen jaiks. Mä näen nyt kyllä vähän erilaisia kuvia tässä. On kyllä hyvä se meemi, missä on sellainen soijapoika, millä on Trump-lippis päällä, ja se näyttää tuon kuvia, että kattokaa, taas tuli uusi pippelikuva. Siinä on joku perhe tai joku. Ai joo, mä en ole nähnyt, se pitää näyttää toi. Hei, se limi fiksaa toi meidän X-Splitin toi desktop. Kato, mikä se kuva on valmiin. Ei, se meni vaan enemmän pinokoria. Hei, milloin katsotte äänestystä? Pitää muistaa se. Joo, se tulee ihan justiinsa, mennään näin. Mut hei, tässä Yle sanoi, että perussuomalaisten eduskuntaryhmässä NATO-jäsenyydessä äänestyksessä ryhmän edustajalla on vapaat käy. Hei, perussuomalaiset, mitä jos kysyisitte teidän puolueen jäseniltä? Voinkohan ne kysyä? Niitä on kuulemma lähtenyt satoja puolueen jäseniä persuista. Nyt, mihinköhän ne sitten menee? Ja kelaa, että siellä on helkkaristi sellaisia erottamispäätöksiä nyt vireillä, millä meidätkin erotettiin. Kelaa, että ne kaappas sen puolueen vaan, ja nyt ne siivoo sieltä kaikki pois. Niillä on varmaan vaan kaikilla jäsenmaksut unohtunut toissa vuonna. Ai niin, joo, jäsenmaksut on unohtunut. Kelaa nyt mitä häikäilemätöntä, että nyt vaan putsaa sitä tolleen tehokkaasti, kunnes kaikki on turpa kiinni, ja sitten perussuomalaisista tulee vain yksi sellainen relikki, mikä tuolla, mikä ei enää kehity mihinkin, se on sitä samaa. Se on semmoiseksi koodeenkuvaiseksi. Niin, mutta se on sellaista samaa, että se jauhantaa vuodesta toiseen, vähän niin kuin noilla muilla keskustalla, joo, maaseutu sitä ja tätä. Niin. Sitten niillä on oma sellainen paikka siellä eliittipyramiidissa. Sitten ne on vaan kokoomuksen juoksupoikia. Totta. Kelaa, että ne vaan äänesti oman puolueensa tuhon. Siellä puolue. Kelaa, miten legendaarisessa paikassa me oltiin siellä mukana totta. Seuraamassa, kun perussuomalaiset äänesti, että nyt se on se käännekohta, just se, ne vaalit. Persojen historiassa. Niin, nyt toi oli se, kun noi kaappas sen noin. Kelaa, me oltiin tokassa rivissä suoraan siihen. Tiedätkö, tuossa näyttää historiavideoita, ja tällöin perussuomalaispuolue kaapattiin. Ja sitten siinä on meidän rökörössi näkyy. Just kovaa. Tällaisessa asiassa me sallimme oman mielipiteen meidän ryhmämme ja puolueemme jäsenelle. Miksi siellä on sit useita erottamisprosesseja? Niin, eli Purra valehtelee tässä. Ei kun se kiteyttää. Kiteyttää, joo. Puolueen virallinen kanta linjataan myöhemmin keväällä, eikö se jo linjattu?
Taviolla on taas luvattu lisää juttuja, kuulemma suurlähettiläs paikkaa tällä kertaa. No ilmeistä huomaa, että olisi päätellyt. Kelaa, että suurlähettilän tittelistä vaan olet valmis tekemään mitä vaan. Mistä tällainen tieto? Mä just keksin sen, että voit sen tulevaisuudessa taas varmistaa, kun se tapahtuu se asia. Mä en enää viittaa yhtään mistään, mitkä jutut tulee. Sitten mainitsin teille. Se on mahdollisesti jopa. Ehkä. Niin, ehkä. Arttu Vartio, 2 euroa, kiitos lahjoituksesta, siunausta. Lahjoitukset auttaa meitä pysymään YouTubessa, joten pistäkää lahjoituksia. Sitten 3 työntekijällä on samaan aikaan syöpä. Minä olen yksi heistä. Sisäilmaongelmien valtamassa Porin pääkirjastossa tippuu asbestia ja vettä suihkuessa. Mitä helvettiä? Kuka on Turun kaupunginvaltuustossa? Se on vastassa nyt 3 työntekijän syöpästä. Eiku Pori. Mutta on Turussakin varmaan korjattu. Kela, tuolla on pääkirjastosta valuu asbestia. Kela, vettä tulee seinistä ja katosta, mutta kyllä meillä on parempia kuin paikkoja. Miksi verisuun, verisuun? Laitetaan vaan sinne Etelä-Eurooppaan rahaa. Italiassa vielä pahemmin. Siellä suihkua asbestia seinistä. Kela, kun... No on! Siellä ei ole roomalaiset mitään helvetin asbestia käy. Maski suojaa, niin kuin se suojaa. Asbestilta. Siis mieti, että sä saat syövään paikallispolitiikan takia. Kela, Kela, tuossa kirjoitetaan, että asiakkaiden pitäisi tulla tänne ja viedä näitä kirjoja kotiin. Kela, kun ne asbestikirjat vielä viedään ihmisten koteihin. Kela, joo, muuten. Lapset lukeekin ja saa asbestia. Asbesti on uusi korona. Kela, nyt että sä käyt lainaa kirjoja ja missä on asbesti. Ja se levii vielä, kun sä selaat niitä kirjoja. Niin, Mieti, yöllä luet kirjasta, pistät sen asbesti kiinni ja asbestit. Niin pitää olla sellainen kunnon biohazard-puku tai semmoinen. Sairasta, sairasta. Tää on ainakin sellaisia työmaita nähdään. Oho, katokaa. Kato nyt tossakin. Tollaset välineet pitää olla. Nyt kirjastossa vaan asbestia tippuu katosta. Porin kirjasto. Kato nyt, tollas tippuu katosta ja siellä vaan ollaan töissä. Pöly hengittää. Kelaat saa syövän työläiset ja meininki vaan jatkuu. Ei, mutta nyt chatti laittaa salaliittoteoria, että toi on huijaus, että kirjallisuus voidaan tuhota. Oo, kato, keksitte, että täällä on asbestia ja ne kirjat pitää polttaa. Ei, no mistä syövät on tullut sitten? Mitä selität, Tapsa? No niin, Tapsa on joku asbestin oppaa. No niin, onkin, mitä hittää. Syyttäjä laittoi Päivi Räsäsen suuhun sanoja, joita tämä ei ollut lausunut. Miten kehtaa syyttäjä tehdä noin? Sairas. Siinä ne syytteet nosti Raija Toiviainen ja syytteitä ajoivat valtiosyyttäjä Anu Mantila ja Maija Päivinen. Katsotaan miltä ne näyttää. Ootas hetki. Anu F11. Anu Mantila ja Maija Päivinen. No siinä, katon nyt. Kolme kolme, näet sä, katot tossa. Alkaa tuolta. Ottaisitko valtakunnan syyttä? No ei kyllä ottu tästä. Ei, tää ei ollut valtakunnan syyttä. No kyllä mä tiedän, mutta eikö tää ole se, mikä se oli? Syyttäjä. No mä sanon valtakunnan syyttäjä. Eikö mitä? Eli tää on joku toinen syyttäjä, joku sen frendi. Joo, mitäs mieltä sä oot tästä sun frendin tekemästä syyttäjästä? Joo, se on ihan aiheellinen syyte on, joo. On just sen friendin ottanut tänne kommentoimaan. Kummallista. Tälleen se toimii. Ihan sairas. Kuka se toinen syyte oli? Se on toi, mun silmän asia. Joo, pelätkää. Iäkkäämpi vaan menehtyy. Mä sanon tää iäkkäiden hävitysjuttu. Mitä? Just joke. Very bad. Kidding. Joke.
Kaakkois-Suomen poliisi irtisanoi poliisimiehen äärioikeistolaisesta ideologiasta aiheutuneen luottamuspulaan. Mitä paskin syy, mitä mä ikinä kuullut. Rikkoi käyttäytymisvelvoitetta. No mitä se teki? Tai rikosti sitä häntä epään. Tiedätkö, mitä mä just tajusin? No. Erityisen painavassa. Meillä on tuo karkki. Missä? Tuolla hyllyssä. Oh, Candyman. Tämä on kyllä paha, tekisi vähän mieleen jo maskottaa. Oota vaan. No missä tässä on laitettu se syy? Tää on ihan vaan... Joku kirjoitti hyvin, että et kaikki noin muut ihmeen... Kuka se oli se poliisi ylijohtaja, se... Kenen Ano on halunnut? Siis Taponen vai? Joo, Taposet, ja ne haluaa vain sellaisia sinne vaan poliisilaitoksiin. Ja siellä on vaan menossa puhdistus. Kymmeniä hengityksen suojaimia poistettiin markkinoilta Suomessa. Siis näitä on nyt käytetty 2 vuotta ja nyt niitä poistetaan markkinoilta, kun ne ei ole ihmisille sopivia. Niin. Sekä nyt tässä on se juttu. Ja Tukes. Tukesikin nostaa Eihän se voi päästää markkinoille mitään ennen kuin ne on tarkastu. Mitä Kela, tuolla niinku Tukes vainoa Marja Nordinia ja sitten kun tommosia, mitä ei saa sanoa mitä ne tekee, niin sitten ne on ihan ok. Ihan 2 vuoden päästä kiittää. Että Tukes sitten on vastuussa ihmisten terveydestä ja nyt... Törkeästi käytetty ihmisten hyväuskoisuutta hyväksi tässä. 2 vuotta kun niin kesti... Nyt ette sanoa, että mystikään rapistella tossa. Kävinköhän ne somarat silloin ottaa noin? Kirkkopäivien ex-pääsihteeri sanoi, että Annika Saarikko nimitteli häntä vuosia sitten törkeällä tavalla. Saarikko, en muista tällaista, ja se oli kuulemma haukkunut häntä pitun hurriksi. 15 vuotta sitten. No ihan kun se luonne, ehkä se voi vähän muuttua vittu 15 vuotta. Saattaa joku tulee, joo Slimmi sanoi mua, vaikka joksikun koulussa. Okei, ei, mulla ei mitään ongelmaa senkaan, mutta miksi tämä ei voi myöntää sitä? En muista tällaista. Ehkä se, no, se ei muista. Mutta se on hyvä, että me sellainen henkilö. Katsotaan miten tarkoituksenmukainen artikkeli. Okei. En kommentoi asiaa ja muista tällaista. Ei mitään, valtiovarainministerillä on tällainen muisti. Se uusiutuu aina. Ei muista, jos loukkaa tällä jotain. Kertoo sydämestä. Mutta ehkä se... En mä sanokaan mitään. Ja tässä oli tämä poliisin ideologinen puhdistaminen jatkuu. Onko tässä tavoitteena, että kaikki ei-vasemmistolaiset ajattelevat, että poliisit savustetaan pikkuhiljaa ulos ja lopulta poliisi ainoastaan Jari Taposia, Teemu Hokkasia, yön punavihreitä politrukkeja. No huuhu. Annetaan vähän persuillekin jotain lohdutusta. Kato, 1777, 7. 4% on noussut päivittäistavaroiden hinnat, mutta palkat ei ole noussut ja inflaatiokin on noussut ja ei tuetkaan ei ole noussut. Ja huom, helmikuussa. Ja siinä meidän vero, 50 000 euroa meidän veronmaksajan rahoja meni sen takia, että syyttäjä lähti syyttämään perusteettomasti Päivi Räsästä. Kiitos Raija Toiviainen. Someräppi ei lyö leiville. Kohurikollinen Milan Jaff on tienannut Suomessa uskomattoman summaa. Oletteko te valmiit? Nyt Seisko puhuu uskomattomasta summasta. Oikea, paljon se on tienannut. Katsotaan. Hän on tienannut 389 euroa. Tai veronpalo. 76 euron veronpalo. Vielä veronmaksajana täällä. Niin, tehnyt mitä te valitatte, se on tehnyt ansiotuloa. Niin. Kato mitä tuossa lukee, Kela maksaa kaikki. Toikin on varmaan tullut kuvauspalkkiosta. Niin, sen Ylen. Joo.
Mitä ihmettä Viro esittelee omia ilmavoimia Suomen Horneteilla? Suomen omia. Kiva. Vai voitte se tulla tänne meidän kanssa ilmaista harjoitukseen? No okei, me tullaan. Sitten nyt pojat, kuvatkaa tarkkaan. Laitan meidän omaa propagandavideo. Syyttäjä kiistää esittäneensä väärää tietoa Päivi Räsäsen lausumista. Lyttää vapauttavan tuomio ja selittää tulkintaeroja hevosesimerkillä. Kela, valheet onkin tulkintaeroja. Kato nyt, miten iloinen Päivi Räsänen. Syyttäjän mukaan tulkinta on niin oikea. Niin, se friendin mielestä. Mitään väärää tai valetusta tietoa ei annettu. Tekstiä joudutaan aina tulkitsemaan. Jäi kiinni. Pääkirjoitus. Sananvapauteen kuuluu myös loukkaavia ja täysin törpöjä lausuntojen sietäminen. Loistavaa. Olisiko nyt kruunun paikka? Nyt on kruunun paikka. Kuka tää on? Nyt tiedetään, mikä homman nimi on. Oi, mikä näistä se on? Tää vai? Se oli suomalais. Mikä näistä on? Ootan, että... Ei sitä ei oo... Se on not availapa siinä. Anna mulle. Junnu hoita. Kukas siellä kurkista on? Laitaanko tää lähetyksen ajaksi? Ei. Laitetaan. Kukas laitetaan siellä kurkista on? Hei, päästäkää minutkin tänne! Minäkin olen, pojat, käyttäytynyt todella hyvin viime aikoina. No antaisitte minun nyt olla. No annetaan nyt se olla siellä. Okei. Saadaan poliisiltakin suojelua sitten. Kyllä. Ei tuu sakkoja, jos ajaa keltaisia päälle. Siinä. Näin paljon vaivaa me nähtiin, koska oli niin kova pääkirjoitus. Siinä, ota siitä. Very bad news hey. From National Post. Don't agree with this at all. Very good. We only watch for entertainment. Ja huhtikuussa kannattaa suojautua auringolta. Suojautukaa. Älkää oikeesti suojatu mitään auringolta. Me ette oikeesti kävele sinne aurinkoa kerästä D-vitamiinia. Ei ottakaa sitä syöpää aiheuttavaa. Miksi sä aurinko rasvaa, kun sitä paistaa kehä? Haluatko olla vielä enemmän masentunut vai mikä tää on? Näin masennut kesällä. Käytä aurinko rasvaa ja oot piilossa aurinkoa. Kela mitä myrkkyy, niin saa aurinko rasvaa. Niin on. Kela sä hierot vaan kemikaaleja itse. Tässä kato. Aurinkovoidot ja kemikaalit imeytyvät verenkiertoon. Siellä on uusi tutkimus siirtyy. Iho on vielä isoin hengittävä elin, mikä meillä on. Kelassa herrot sen täytyy jotain kemikaalin liittyvää. Kelaa oikeesti. Hyvin. Sairasta. Yle promoa tuolla. Sitten kuulemma, jos sulla aurinkolasit pääs kesällä, niin sun keho ei jotenkin tunnista sitä, että miten... Se intensiivinen se auringonpaisto on, niin se pystyy säätämään sun ihoa oikeaksi, niin sä palaat. Tämä on uusi tutkimus, joo. No niin, uutta tietoa kaikille. Toi muuten... Pitäisi pitää niitä koko ajan päässä, koska muuten sun, niin sun iho kärsii. Mutta toi vissiin näkynyt toi äskeinen sivu. Meillä ei ole toi. Tää. Nesteen asemat muuttuvat nistiasemiksi. Onko tämä oikea uutinen? Nisti K Vantaa Martilla. Tämä Vantaan tekemisi on, täällä on Helsinki. No Malmi. Malmi. On Helsinki. Uskomatonta. Ehdota muokkauksia. Nyt iski reissurysäys. Suomalaiset varvat kesämatkaa kuin korona ei olisi ollutkaan. Kaikki kyllä on huomannut alkanut matkustelemaan nyt. Mä pysyn kyllä Myyrmäessä. Maskipakko loppuu Norvegianin kaikilla lennoilla. Oho. Koskahan Finnair kyöttää sitten? Ei Norvegianillahan mä sitten lennän Roomaan. Oho, mikä se tuo tää?
näin kyllä tiedän. Ai niin, sä oot ollut viimeksi, mutta on kutsuttu Rooman pyhälle viikolle. Ai niin, joo, Tapsa ei tiedä. Joo. Rooman pyhälle viikolle? Niin, sinne. Missä se on se tiidi? Vatikaanissa. Vatikaanissa! Sinne se on. Uhuh. No kun ootte lahjoitat hyvän tekeväisyyteen, niin sut kutsutaan, tiiätsä. Kaikki hyviä asioita tulee. Käy samalla vielä Jerusalemissa. Siellä on toi pääsiäismessu, se on sellainen tosi iso tapahtuma. Mm. Siellä on paavi puhumassa, sinne pitää okay. päästä. Livestriimi sit siellä. Joo, Vatikaani live. Junnun reissu. Mut kella paljon Finnairkin voisi tienata rahaa, jos me nyt ottais maskipakon pois. Kaikki matkustais Finnairin. No luulet sä, että noin Suomen hallitus antaa. Ai niin, se on siitäkin. Ei se on Suomen hallitus, se on media, joka sitä vaatii. Totta ne sekin. Vässää ihan saman. Molemmat ootte oikeassa. Pääkirjoitus. Venäjä tahrii kätensä viattomien siviilien vereen. Kauanko länsi katsoo teurastusta sivusta? Me katso, minkälaista teurastusta Kiinassa on menossa tällä hetkellä. No, mutta ei se tee tosta oikein. Ei niin, mutta mun mielestä se olisi pääkirjoituksen aihe, koska siellä on paljon vakavampi se. No mut hei, kun ihmiset ajattelee silleen näin lehdistömiehet, että ne vaan tappaa omia, niin ei sillä ole mitään väliä. Tai syöketään toiseen maahan. Okay. Se Kiina hommaa vaan kato politiikkaa. Okei, okay, mä unohdan Kiinan kokonaan. Okay. Very good China. Very good China, joo. Ei taida, no ei mä sanonutkaan mitään. No nyt katsotaan tää äänestys. Oletteko te valmiita? Suomi on valmis hakemaan NATO-jäsenyyttä. Katsotaan. Vatikaani on saatanan mekka ja paavi on sairas rikollinen. No, nimenomaan. Israelissa on totuus. Mitä? Et sä noin voi kirjoittaa oikeesti. Ajattele miten törkeästi sanottua pyhästä paavista oikeesti. Mä kuulen, että se on oikeasti nykyään kunnon semmoinen reformisti ja nykyajan mies. Mm. Onko se Venäjä nyt häviöllä vai teurastamassa, voisivat päättää. Se on. Mut siinä no se on. Miksi nämä pollit on aina meillä näin tälleen? Sitten sinne tulee aina kuin varisverkosto, joku 3 tunnin päästä painelee sitä kyllä nappia. Siinä se on. Puhuu puolestaan tää Strafpolli. Jeesus, tuota sokerin määrää ja liivatte ja mitä voi mässyttää. Mulla on tänään karkkipäivä. Niin. Kelatkaa, Junnu säästää sen karkkipäivä aina lähetyksen ajaksi tänne sunnuntai-illalla. Mä en ihan saa vaan marjoa himasta. Mut kun täällä emme halua. Telegram-uutisia. Täältä se alkaa. Oho. Ehkä meillä on tällainen kuva täällä. Oota, mä saan tätä vähän pienemmäksi. Sitten tässä on laitettu jotain tollaista. Ja kun laittaa, ai ja mitä vittu tuolla myrmäis nyt tapahtuu, tuo kunnon getto, jengi vaan kuolee, me tarvitaan nyt mitä jengi kuolee. Vaan kuolee? Joo, sit se laittaa tässä tällaisen artikkelin, missä ne on tuossa myrmäin asemalla, ja tuolla joku tapettiin. Mitä? 18, yes. Sitten. Tässä oli tuohon alkoon kommentoitu, siihen alkoon uutiseen. Vähän kommentteja. Sitten tässä on kovaa peliä isossa omenassa. Oli eilen illalla Espoossa sijoittuvassa kauppakeskus isossa omenassa ruoka-ostoksilla. Väkeä oli paljon liikkeellä, etenkin nuoria parveli porukoissa kauppakeskuksen käytävillä. Laskeudun kassien ja bussien kanssa bussiterminalle, kunnes kiinnitti huomiota nuorisoporukka, joka oli kokoontunut nurkassa olevien lukollisten kaappien eteen rinkiin. Meni lähemmäksi ja huomasi, että porukan keskellä oli yksi nuori, jota tuupittiin. Häntä ei päässyt pois, koska hänet oli piiritetty. Minä polviandeeri syöksyin tilanteeseen ja kysyin, mitä täällä tapahtui. Jengi sanoi, ettei täällä mitään tapahdu. Piirretty poika oli kauhuissa, itkukurkussa, sanoi, että nyt pääsette pojan pois ja menin pojan viereen. Saatoin hänet ulko-ovella kysyä, jos otetaanko yhdessä. Poliisit sanoi, ettei uskalla, että kun tulee isompia ongelmia.
Kelaa tollasta siellä on. Lapsia piestää ja uhkaillaan. Sairas. Kelaa, sä et voi mennä sun omaa kauppakeskukseen, kun siellä on jotkut piestää. Piiritetään, ryöstetään ja piestää. Ja. Hyvin vartijat toimii isossa omenassa kyllä. Kelaa, siellähän voidaan ahdistella jotain pikkutyttöjäkin, kun jos siellä on tollaan meininki. Miten se ohikulkija joutuu, tiedätkö, mennä puuttumaan. Miten vartija voi huomata, kun on tehnyt ringin, kokonaisen ringin kauppakeskuksen? Vittu mitä touhuja. Se on kohti... Eikö mä enää yllätä sille, minkä takia kun Soldier of Odinkin on syntynyt tänne? Eikö tää on tää niin? Tapsasta tullut Soldier of Odinkin. No ei oo. Vane Tapler. Onko Tapsa juutalainen? No niin, no niin. Toivottavasti ihan rauhallista. Tervetuloa kerran. Music, bad music. Mutta sanotaan se, että se teki sen vedellä tekevän auton ja sit se huomasi, että se myrkytetty, kun se ei ole jotain mehuvettä. Sit se viimeiset sanat oli, että ne myrkytti mut. Sitten joku sanoi, että Suomessa tai länsimaissa ei tätä tavattu. Silloin kun Nokian puhelintoiminta ajettiin alas sekä patentit jaettiin Huawei, Apple ja Samsungin kesken, annettiin Nokialle monopoliasema maailmalla 5G ja 5G-teknologialle, joka mahdollistaa kaiken vakoilun. Ja tätä teknologiaa on aika hyvin kylvetty kaikkiin konkurrenttipropagandamaihin, niin kuin Suomessa myös. Ja 6G myös. Hyvä, että tulee 6G, niin saadaan vähän nopeutta lisää. Very good, 6G. No niin, very bad. Mikä pedofiili. Kato, se hymyilee tossa, kato. No niin. Saa. Mitä sä teet jotain analyysiä, kun sä oot vaan katsoa? Tää menee ihan Markkonen viit juttu. Joo, se käytti tolleen ja teki tolleen, niin mun mielestä se on kyllä tälleen. No, it's just pyramid. Yeah, meme picture, yes. Very nice. Very good colors. Very good logo, yes. Mä oon samaa mieltä tämän kanssa. Sitten ennen vanha Persiassa pidettiin väittelyt kahdesta, yksi selvinpäin ja yksi kännissä. Jos se kuulosti molemmissa hyviltä, niin sitten se oli hyvä idea. No toi on ihan hyvä, kun sitten kännissä sanot ihan mitä vaan. Vittu, sun idea on ihan paska. Sitten joku on kommentoinut tätä Sanna Marinin ottamaa kuvaa sunnuntaina. Sehän on aistillinen, että ollaan oikein katon nyt. Näyttää ihan. Se odottaa, että sä painat sitä liekkiä siellä Instagramista, se voi vastata sulle. Tämmösiä oli mennyt Helsingistä tänään laivaa, kaveri lähetti kuvan, mitä tää on nyt. No mut noitahan voi ostaa ihan tavallisetkin ihmiset. Eikö voi? Mutta en mä tiedä kyllä konekin. Niinpä muuten katso. Vai mikä toi on se? Oliko se mennä Ukrainaan vai mihin ne on menossa? Mikä tää? Voisitteko te lopettaa? Moikka, hei! Voisitteko te lopettaa tämän kansanmurhan tekemisen millään? No, olisiko mahdollista? No me ei toi mitään ohjeiden mukaan. Niin, ne sanoi Nuremberissäkin. No mikä tää nyt on? Että sä nyt rokote paikalle voi mennä, kun eihän ne tiedä mitään. Aivan joo, ne lääkäritkin sanoi siellä, että ne totteli vaan ohjeita ja nehän tuomittiin kuolemaan. Laita nyt pois tää. Mulla tulee niin sun myötis. Mä en kertaakaan voinut katsoa tuota loppuun asti. Nyt katsis, niin alkaa miettiä se, että... Te... No, mitä mieltä sä oot Tapsa tästä kuvasta? Onko tää paikkansa? Yksi koja S-Marketin. Koskin maanviljelijä. Maanviljelijöistä puheenjohtaja. Seuraava mun ja Neijan maatalouspodcast tulee tiistaina. Mä oon tossa vieressä eri linkkeessä.
Ne vittu tissit ilman... Sitten jos mä laitan ilmoituksen siitä, että me siirryttiin silloin tuonne Leveli Liveen, niin siitä jengi on laittanut, että missä te olette edes tiennyt, että me ollaan Leveli Livessä. Ai, ai, ai. Sitten joku laittoi kerran. Ah, shalom. Joo. Se on laittanut hieno liikuttava viesti meille tuolla. Kiitos Israelissa. Se on ollut vapaaehtoisena Etelä-Israelissa nuoren autisti. Joo, tässä kato Israelin lippu ohjelmassa, ne lämmittää mieltä. Paina sitä siellä. Sen takia se on tossa, no, jos se lämmittää. Niin, ihmisiä. Ajattele auttaa tällaisia ihmisiä, jotka tekee hyvän tekeväisyystyötä. Vielä Israelissa, pyhällä maalla. Sitten oli tämä DM-päivitys. Että hommat on menossa eteenpäin, niin kuin korona. Ei se ole mennyt mihinkään se korona, kuulee. Se on tuolla. Vauhti vaan kiihtyy tuolla kulississa. Ja sitten tuolla Vantaan valtuustossa ne halusivat puolueiden puheenjohtajapalkinnon pois. Siis mikä se on? Se on se sote-alan puheenjohtaja, niin kun niillä on se melkein 20 tonnia, mikä se raha on. Niin ainoastaan VKK ja vasemmisto halusi sen, muut puolueet ei halunnut sitä, edes perussuomalaiset, mä en tiedä miksi. Siitä voi sitten joku päätellä. No, mutta kuka toi oli? Toi Pia Lohikoski. Mihin se kuuluu? Se kuuluu tuohon Vantaan Keravan soteen. No, mikä puolue? Tuohon vasemmistoon. Hoho, mitäs me kuultiin ennen lähetystä vasemmistosta? Mikä se oli? Mä unohdin. Kerro se mikä sanoit se? Joo, kun siis siellä on nähty Lee Andersonin asunnoissa, on niitä sellaisia CD-autoja, niin sitten jos siinä on alus 1-2, niin se on niinku jenkkiä. Mä en tiedä, mistä mä tiedän tän. Niitä on ollut siellä se asunnolla. Mm-hmm. Mutta en mä tiedä mitään, ehkä ne on käynyt vaan kahvilla tai jotain. Niitä on ollut siis useampi kuin yksi semmoinen auto. Niin, no sit kyllä herättää varsinkin epäilyksiä, en tiedä. No mutta jos se on vaikka se frendi, mikä on vaikka suurlähetystössä töissä. Niin. Tulee joku taiteilijakaveri tai joku, sit ne voi käy kahvissa, menee kahville se asunnolle. Parin muun diplomaatti ystävättären kanssa. Onko se nyt tämmöistä käännyttää johonkin suuntaan tietyllä asialla, mä en tiedä. Näin se euro tuhoutuu, se on muuten kaikkien etu. Kuulemma Vatikaanin pankki on siirtänyt 10 miljoonaa euroa. Mä kysyin tästä yhdeltä, kuka tietää Venäjän jutuista, niin sitten se sanoi, että on se totta, mutta silti en mä lukenut mistään länsilähteistä. Mitä? Et en mä tiedä, onko tämä sitten, jos jollain on linkki, niin laittakaa. Joo. Sitten Jussi Halla-aholla oli tämä päivitys, että useimmat tiedostot on oikeasti kannattanut transatlantista kauppa-investointisopimusta ilmoittanut, että olen siinä tapauksessa saastainen maanpetturi. Kyllä kannatan TTIP. No kun sehän nyt kannattaa kaikkea Amerikka-juttuja, NATO ja ihan kaikkea Halla-aho kannattaa. Ei se nyt ole mikään uutuusta, sitä kannattaa. Te persut, jotka kannatatte NATOa, niin siirtykää kokoomukseen. Siinä se on laitettu. Tervetuloa. No niin. Tapsa on paljasti puolueen. Mitäs tähän saa? No tää on ihan silleen, että tollahan se menee. Ei tässä ole mitään. Ai sä mistä sä sen ymmärrät? En ymmärrä mitä mä oon kuullut. Presidentti Soinin mahdollisen NATO-jäsenyyden vaatima kansantuki on nyt osoitettu kyselyissä. Kela, Yle tekee kysely omilta lukijoilta ja sitten presidentti sanoo, että noni, nyt on perusteet NATO-jäsenyyden. No niin. Sitten joku laittoi, motivoitu siitä mun puheesta joku oppilas. Se sanoi, että se tekee tällaisia, kiinnittää koulun seinille. Ja sanoi, että jos se otetaan pois, se tekee uuden. Lääkkeiden mainostus on kielletty. Kato, miten sympatia, käsialat kaikki. Sitten se on laittanut, kato tähän loppuun, että valta kuuluu kansalle myös lapsi. Ja kato, löydä itsesi levelipodcast. Jos kyseisiin vaatimuksiin, saatat löytää itsesi levelipodcastista. Kato, uhkailee vielä. Minkä ikäinen tän on kirjoittanut?
Mä tiedän. Mäkin sain noin, mutta en mä tiedä miten reagoida, kun mulla oli, en tiedä onko se trollia, kun se oli tolleen kirjoitettu. Ei, se oli vaikutti ihan, se laittoi mulle Snapissa. Niin okei, okay, joo, se laittoi mulle IG:ssä. Joo, joo. Sitten joku, tällä oli tällainen TikTokissa mä löysin. Poliisi pääsi ensimmäistä kertaa Vantaan Escobarin jäljille tämän kuvan perusteella. Myöhemmin selvisi, että Vantaan Escobar oli ajanut Haaparannan kautta Ruotsiin ja tullut tunnin päästä takaisin jouset pohjassa. Juttu eteni sillä tavalla, että poliisin tavoittaessa miehen päättivät he tehdä kiinnioton. Poliisi, mene maahan! Mene maahan! Kuulusteluvaiheessa Escobar oli vaitonainen organisaation johdosta. Kuitenkin yksi poliisin kysymys mursi hänet täysin. Kuka johtaa Corson kartellia? Kerrotaan, että pääs röökille. Slimmil! Mitä? Slimmil! Kun poliisi selvitti organisaation johdon, on epäselvää, mitä Vantaan Escobarille kuuluu nyt. The people who are in charge of the world. No. Hey, no. The problem is when you have true power, is that the only thing that's interesting to you or addictive to you is more power. Mm. Everything else is boring, right? Cars and money and watches and buying things. No, mutta toihan ajattelee ihan egoistista. Sä voit katsoa, miten kaunis luonto on. Miten kaunista on, kun sä menet veneilemään sun jalkapuolella. Nimenomaan, ja sen takia ne yrittää päästökaupalla yksityistää niitä itselleensä. Ai miten yksityistä? No, sitten, ne on alkanut katsoa se, ei hitto, toi luonto on aika kaunista, noin suomalaiset järvet. Miten mä saisin ne itteeni päästä? No eihän nyt noin ei voi ajatella. Silleen ne ajattelee. Luonto kuuluu kaikille. Luonto myös kuuluu lapsille. Kohta se kuuluu suurin. They control all the money. They've had all this. They were born with this. They're not going to be satisfied with working hard to buy a car like a normal guy. Like, there's none of that, right? The only thing they've ever enjoyed is exerting power over other people. It's the only little fix they get. So, if all you've ever enjoyed is power, the only way you stop yourself being manically depressed is to feel more powerful. And that's where I think a lot of this comes from. That's why I think COVID's down to. I think there's a bunch of people sat around. Very strange. Batman. Yeah, yeah. Oh, oh. Sitten täällä jotain ihme politiikka, kokoomus, jotain politikointia Vihdissä on ollut tuolla noin. Maa-uimalaan liittyen. Suuri maa-uimala. Missä meidän Vihdin valtuutettu? Niin. Sitten tässä oli tällainen ja oli kuitenkin jotain tulkintoja tuohon. Ja sitten laitettu hullu, miten paha. Kela, että Arhi Kuittinen ei suostanut tulemaan meidän vieraaksi. Eikä. Sillä kulmaa jotain muuta menoja. Silloin kun mä kysyin, ei aika, kela sä voit mennä sairaslomalle näin. Juhana Vartiainen, tein tänään varotoimena koronatesti, joka oli kuin olikin positiivinen. Vointini on lähes normaali, mutta jään nyt pois tehtävistäni joksikin aikaa. Pitäkää etäisyyksiä ja maskeja. Katko. Helsingin pormestari. Tell me what you... Mulla kesti aluksi niin kuin nähdä, mitä kummallista tässä videossa oli, koska tuossa on liikaa häiriötekijöitä, mutta sitten mä tajun. Valentino, and what was the highlight of the evening for you tonight? Toi nainen, katsoiko, se katoo. Philip Seymour Hoffman winning for best actor for a drama. Se vaan katosi jo. No eihän kadonnut, se oli siinä takaa jotenkin varmaan vähän kyyristä. Kato, miten se kyyristi, kato. Kato nyt. Nyt se jää seisoo tuohon. Kato. Ja se, niin se nyt seisoo siinä koko ajan siinä sen naisen takana. Toi kiertää. Ei, totta, joo. Tarkkaavainen. Pitää tabloidit tarkkaan. Mikä tää on? Tällainen. Kaksi isoa vankilapruomoa matkalla Gitmoon. Täynnä Deep Stars. Yeah, two more weeks, niin kyllä sä tulet jättää ne deep state. Taitaa olla mennä pidettää vaan Kurdish mafia. Ei ne mahuttaa. Sitten oli tällainen mielenkiintoinen pyramidihavainto Meksikossa. Up in front of a pyramid, I mean of a slope, the sound will go to the top. In this case a pyramid. And if it's there a cavity or a temple, like in this case, the echo will come back to you.
If you clap in front of an Egyptian pyramid, nothing happens because the sound goes away. But here, the sound comes back. Why sounds like a bird? Oh, koska levelillä tuolla. Ask me that. Oh, toi olisi kova. Toi olisi hyvä, kun teet presidentin puheen tuolla päällä, niin kaikki taputtaisi sitä. Siinä on tosta. Tää on kova juttu. Joo, ja tässä on vähän verensuorotuksesta asiaa, voitte lukea myöhemmin, ja tässä on vähän lisää veristreistä. Nämä kaikki normaali kuolemia täällä. Täällä pari No ei siinä voi mitään. Jos kaikki on nyt vaikka saanut sen rokotteen, niin kyllähän niitä ihmisiä nyt kuolee ihan mihin syyn vaan. 3-3 kuollut. Sitten täällä on tällainen artikeli. Valmiuslain uudistusta valmistellaan pikatahtia ja tässä on laitettu, että hänen mukaansa lainsäädäntöhankkeen yksityiskohtia ei voida tässä vaiheessa avata. Se oli hyvä kerran, kun mä olin menossa Arhin luo, kun sä laittoi mulle viestiä, että tulet käymään, niin mä oon menossa sitä mäkeä ylös sellaisella voiskootterilla vai millä. Sieltä tulee kaksi jotain afrikkalaista ja toisella on ketju kädessä ja toisen lauta. Ja ne hakkaa toisiaan siinä tieltä, että niillä on tappelu pystyssä. Kyllä Kalle, jos mä tuun sitä mäkeä, mä sanoin, mitä helvettä. Sitten mä ajan vaan siitä silleen chillisti ohi, kun ne hakkaa siinä toisiaan. Sitten meni Arhin luo, niin Arhi sanoi, aah, ihan normaali juttu tuossa puistossa. Vain kallia jutussa. Oh, veri päällä! Mikä siinä oli? Ei ole ikään. Ei ollut mitään. Joo. Kela, mikä se oli johdatus oikeesti, et se ei tullut tonne. Joo, niin olikin. Nyt oot varovainen, älä laita noita. Älä laita tänne sinne. Et paina tonne päin. Joo, en paina. Ei! No kun ei oo vielä ruutu päällä, niin se on. Ai niin, ei oo ruutu. Niin, sen takia se pelasti meidät. Oh, very bad. Se oli viimeinen kuva. Ei, oliko? Oli. Älä paina ei taakse. Ei ollut viimeinen kuva. Milan Jeff. No niin, joo. Olin hammaslääkärissä. Mä kävin poistaa tässä hammaskivet. Niin, tossa kuva joo, niin se kuva sitten. Sitten tässä oli, Anno oli laittanut meidän Gallupin tähän. Suomen suosituin Gallup. Mutta sitten oli Ylilauran Gallup. Kato, tässä oli enemmän ääniä. Mitä? Mutta äänellä sanoikin kyllä, mitä? Voiko luottaa Ylilauran Gallupin? No ei voi. No, sehän on Maltalla mietinnyt. Luottaisitko ulkomaalaisten omistamaan se palvelu, mikä tekee äänestyksiä Suomesta? No en kyllä luottaisi. Sitten, mitäs täällä on, pahoin oireilevat nuoret, täällä on ollut jotain, lisää pahoin oireilevia nuoria tuolla. Sitten, miksi Venäjän viinat kiellettiin, mutta sit on ok myydä venäläistä Madcrockia? Katsotaan, kun huomenna noi toimittajat uutisoi tästäkin. Kuulitte ensimmäisenä levelissä. Kuulitte ensimmäisenä. No, mutta siinä on suomalaistikkeri, niin sit se on suomalaista. Okei. Okay. Sitten. Sitten on joku tämmönen ihan ihme saali tuolla. Sitten on joku laittu, että konvoi on vielä koulu. Manskulla on joka päivä konvoi letkat. Freedom Finlandin letkat loppu väliaikaisesti, mutta konvoi ei kuulema. 34.–5.1. Manskulla taas kova meno. Tänään ja huomenna on myös konvoi Jyväskylässä, Pohjois-Karjan Lahdessa. Se on laitettu noin. Sitten oli tällainen Instagram-kuva. Ethän aprilla raskausuutisilla. Taisteluhelikopteri 2 €. Kiitos. Huomaa, että inflaatio on noussut ja politiikka kuseenkin lahjoittaa vähemmän. Me ollaan nyt täällä getossa, niin ei tänne kukaan lahjoita mitään. Sitten Ylellä oli oma aprillipila. Aprilla ei, kun valitettavasti olemme estyneitä osallistumaan aprillipäivään. No kai nyt, kun ne aprillaa joka päivä. Luotettavan tiedon välittäjinä jatkossakin.
Very bad, very bad. Million people who are receiving those free government-issued COVID tests. What people don't know about fighters, we alphas, we the alpha male. And guys like this, they don't like alpha males. That's why they try to pick on us, because they more intelligent and stuff than us. But that's all they got. I'm alpha. You know what I'm saying? We alphas. We do what we want to do. We mess around the hotel. We get out the car and fight at a red light we want to. We alpha. We do what we want. The fighter y'all seeing is stepping in the octagon. We alpha male. You know what I'm saying? And everybody else. Beta. Whatever. They ain't alpha. You a beta? Well, it's a step, I guess, a different level than alpha. See, he's smart. Right. But he's smart. But look at it. He's scrawny. Look at his neck. Look at that little bit. I can choke this. Alpha. Look at my neck. Look at his neck. Scrawny. Alpha. And betas hate on alphas. Trust me. All the time. We get more ladies. How many ladies you got? Just one. Shut up. He's lying right now. Se on vähän niinku valtamedia toimittajat levelin. Sieltä se tuli. Alphamail. Siinä on todennäköisyys tulla huijatuksia. Kaupungin palautekanava käyneet kuumina Vantaan Sanomat. Tuhansia valituksia katujen kunnosta. Tuolla on valtuustoaloitteita liikennemerkkien neutralisoimisesta ja muusta, mutta sitten ei ole rahaa katujen kunnossapitoa. Jarno Vähäkainu, onkohan koskaan nähty vastaavaa takinkääntöä? 3 kuukaudessa oma pohja unohtui, Ville Tavio persut. Ja tässä on Ville Tavion pari kuukautta sitten oleva päivitys. Suomenlinnan marmoritaulussa lukee, jälkimaailma seisoo täällä omalla pohjalla, sielläkä luota vieraan apuun. Tämä on syytä muistaa, kun turvautumisessa EU:hun tai NATOon vouhkataan. Hoho, niin, mutta se oli saanut sen suurlähettilään paikan. Sitten Arhimäki oli laittanut, maalla ovet jätetään auki ja harjan varrella kerrotaan, että ei olla kotona, koska suomalaisiin voi luottaa. Myllypuron jäähallin parkiksella jätin varmariauton takaluukun appo sen auki 1,5 tunniksi, koska Itä-Helsinki lähisi. Mullakin oli sörkäs parkkihalli syönä auki, ei kukaan ottanut mitään. Kyllä sörnäisläisiin voi luottaa. One square at a time. Tämä oli hyvä shakkilauta-analyysi. Tää kattoko tosissaan. And the queen can just zip across the board, right? So you're here in Miami, you're partying in Miami. You see all these chicks on a boat. For the man to get on that boat, it's one square at a time. He has to get a good job. He has to get his taxes right. He has to find a way to leverage credit. He has to meet the guy who sells the boats. He has to go through all this shit stage by stage by stage to finally pull off being on that yacht and having that yacht at the age of 56. A chick, what does she need? Lip fillers? Boom. Zip. No, hey, no, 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 the king and the queen. But although the king is slower than the queen, he's the most important piece. The king can't die. The queen can die. Sometimes you can look at that position and go, this is fucked up. The only way out of this is to sacrifice that baby. The king moves one square. No niin. Mutta se nainen voi olla älykäs ja mukava. Niin voi olla, niin. Mutta minua huvitti toi shakkilauta-analyysi, että et kuningas ei voi kuolla. Se kuningatarhan voi vetää shakkilaudalla ihan miten sä haluat. Niin, kuningas voi vain yhden, mutta se ei saa kuolla. Mutta se on kyllä aika esoteerinen peli oikeasti. En syönä junnun auto täysin. No mitä sä tyhjä, ei siellä ole mitään nyt. Siellä oli viimeiskin vaan jotain tavaroita, jotain random, jotain kuulokkeita tai jotain. Niin. Mutta nyt mulla on se, kun mä ajan himaa, niin mä ajan vaan maan alle. Niin, ja sulla onko sellainen hissikin? Joo, auto ajat aika hissiä suoraan kadulta ja sitten se menee sinne maan alle ja parkkihalliin. Yöllä kun tultu ulos, niin olo kuin Batmanin. Niin, se on vielä tommonen, se Porsche on vähän Batman-tyylinen autokin vielä. Ja vielä hiljainen kuin Batman-auto, vielä sähköauto. Niin päätse, se laittaa sen feikki moottoriäänen päälle. Aha, siinä on sellainenkin. Joo. Sitten joku laittaa jotain,
jotain tällaista symboliikkaviestiä mulle, mä en tiedä. Tällaista settiä. Trying to give side quests to strangers. Good morrow, my liege. Are you ready for the battle, my lord? This is a mere month away. I'm building an army, the likes of which this realm is. Jengi on ihan MPC oikeesti. Will you join me? Are you prepared to fight for all that is good and noble in this world? Then let us ride. That's right, brother. Kimmo Kautela tullut. Perussuomalaisten hajoaminen käynnistyi tänään toden teolla, kun loputkin jäsenistöstä huomasivat, mistä on kyse. Eikö jo oman itsensäkin takia kannattaisi antaa olla? Jos et Kimmo lopeta tätä neitimäistä itkuasi, niin aletaan kohta ... Tollasta sanotaan persussa. Että jos et lopeta neitimäistä iskua, niin hyvä sananvapaus persuissa, hyvin saa ilmaista mielipiä. Mitähän tuossa ... takana lukee? Varmaan se... Kato, kun siellä on kauhistushymiökin tuolla. Eikö se, jos painaa näytön lisää, niin se tulee. Niin, mutta kun ei mulla niin, mutta me tiedä, mikä se on. Niin, aletaan kohta. Törkeetä. Santeri yrittää uhkaa. Sitten toi Tommi Opäällä oli tehnyt tällaisen kuva. EVVK, tarkoitit vissiin VK. Miten se kehtaa? Ja sitten Vespalt tuli, että on tullut Wikileaks vuotamat Q-videot. Onkohan autenttisia? Jos on Wikileaksin vuotama. On se pakko olla. Mainostanut vähän enemmän. Mä käyn nyt kaikki katsoa, mitä UFO-sarja on. Mä haluan lisää näyttökertoja tähän. On niin loistava sarja. Tiedätkö? Vähän kuin jos 80-luvulla katsoit UFO-ohjelmiin, niin siinä on. Joo, siinä on se vaivi kyllä. Nyt sinne katsomaan. Kiitos. Jengi kyllä kehunut sitä kommenteissa kyllä niin, paljon. Kyllä. Olen tykännyt siitä. Kiittänyt Vespaa. Joo. Sitten... Sitten on tällainen, että mukaan tehty... Mutta arvaa, miten vaikea tuolla on nykyään rakentaa, kun ei kukaan osaa kuin rakentaa sellaisia betonikuutioita. Mieti, 500 vuotta sitten rakennettiin tällaisia. No, mutta silloin oli aikaa. Ja orjia. Joo, niinhän se on. Sotarikokset on tutkittava. Teidän rikokset on tutkittava. Maapetturi. Sitten oli tällainen tärkeä, ei ku very bad jotain. No niin, siinä oli. Aika hyvin speedrunnattu kyllä, 2 tuntia vain. Olihan tossa puhettakin. Oli. No niin, sitten lähdetään vaikka mun uutisilla. Nainen surmasi kouluikäisen lapsensa ja itsensä latokartanossa. Ne ei kertonut sitä millä, niin kuin tarkempaa tietoa tästä. Mä vähän epäin. No menkää hakee oikeasti apua. Sitä kyllä saa tuolta sairaalasta, jos tarvii. Ei siinä ole mikään häpeä. Mikä se on? Sitten täällä on Ruotsissa ollut tällainen aurinko joku juttu. Mä ajattelin kysyä Slimmille analyysiä tästä. No jotkuthan flätterit väittää, että toi on se kupoli tossa, se heijastaa siitä. Ois toi se kupoli. Kato nyt ihan selvästi. Se on risti muuten, onko tuosta tulee risti? Oh, eikö aika Jeesus syntyi sinne. Kelamilla olisi ollut istua tuossa ja katsoa tätä. Kaupunki sanoi, että rappuset maksaa 65 tonnia jengimä, kun viiden sanoi, että ne piti purkaa. Ja sitten se vähän purettiin. Andy Defermation League puolustaa niitä. No very good ADL. Yes, very great. Sitten 35 vuonna ollut tällainen sokerivarasto. New Yorkissa. Mä ajattelin, kun tonne tippuu vettä. Mitä tätä vaivaa? Kuka tätä aina hieroo jollain sipsikäsillä, kun tää menee jumiin tää rullu? Kukaan aina syö lähetyksessä? En tunnusta mitään. Mikä tää TikTok-juttu on? No ei, toi oli vaan toi Elon Muskin twiitti. Very strange news. Oho. Jokainen voi tarkistaa itse tuo.
Sitten joku tällainen äijä tuli mun seinälle. Kun mä sanoin noista rokotteista jotain, että ne ei toimi kunnolla, niin tutustuu uusimpaan dataan ilman mitään, melkein kuin dataa. Lyön pisset vetoa, että jos saa linkin, niin linkki johonkin hörhöluokan uutisartikkeliin tai Nikon omaan videoon. Ja sitten ne otti kontekstista pois sen, kun ne jotain tuli jostain Bitcoinista, josta Bitcoin-omistajat on koronakriittisiä. No. Sitten mä sanoin vaan, että niin, tarkoitin Bitcoin-omistajia, mä sanoin vaan, että no miljonääri niin kuin vähän älykkäämpi, kun niillä on enemmän aikaa käyttää, niin kuin, kun ei tarvitse käydä töissä. Niin. Sitä mä tarkoitin, niin sitten että joo, kattokaa tämä kehu täällä, että se on itse miljonääri ja pilkkaa muita. Sitten mä saan käsken tutustua vaan. Kaamaanpäin yllätys semmoiset hörhölähteet sieltä. Mulla on jokainen koronarokone toimittu tosi hyvin. Enpä ole vielä korreja saanut. Ehdottomasti ihan sen neljännenkin. Sä et varmaan käytä turvavyötäkään autoillessa, kun silti voi kuolla onnettomuudessa. Nyt on kyllä iltalehti. Mutta tällaista jengiä, niin kuin se on aina Twitterissä, että ei sinne kannata mennä, jos tulee niin mikä tää on? Iltalehti tiedät vertaukset, kun tulee MV-lehti tiedät lähteet. Odotan vaan. Eikö harmi, kun et pysty bullshittaa ammattilaista tosta vaan. Huuhuh, nyt se servas. No huuhuh, nyt se jäi. Se jatkuu vielä. Joo. Kelaat jollakin aikaa tulee uudistettua. Teemu Silve. Todellisuudessa muihin ei päädy. Joo, sit oli Päivi Räsänen, Milan Tsaf. Ukraina saattaa nyt tulla ruokapulaa nyt. Teetulla ihan joka paikkaa. Oh. Tiistaina tuutte kuuntelemaan meidän lähetystä. Niin sit, tää on jostain amerikkalaisesta koulusta. Onpas hyvinvoivan näköisiä ihmisiä. Tasapaino. Sitten oli jotkut huligaanit riehu Ranskassa. Oh, vitsi, on leveli live tuolta olisi hullu. Eipä ole mitään uutisoitu, kyllä vaan. Sellaista. Sitten nää oli sopeja. Oi oi. Kato, nuo olivat samaa aikaa. Oo. Samaa aikaa kattokin. Aha. Niin, onks noi NPC vai Eslinen? Mitä sä sanois? Kato, nyt, kato. Spawn on 5 ihan samanlaista. Ei, siinä olis joku selitys, koska oli samanlainen video kahdesta kissasta. Kukosta ja kissasta ja nekin reagoi samalta, vaan muista miten se selitys meni. Bruce Willisellä on joku aivotauti. Mitä? Joo. Se Texasissa oli ollut joku hullu tornado. Tai tollain, miskä ne oot sanottu? Copyright! Kunnon tornado. Tai toi tornado, toi on joku Sand Devil vai miskä ne oot sanottu. Ja toi on niinku niin iso. Vissi on siisti nähdä livenä tollanen. Dust Devil, niin on. Kukas tää nainen on? I remember talking to an Australian diplomat at one point about this break between the US and China and said, you know, both sides are going to say, whose team are you on? Mm. And he said, our job is to make sure the question never arises. But the question has arisen. And so I think we have to go deeper. And it's not about the US versus China. It's about what underpins a world order is always the financial system. Mm. I was very privileged. My father was an advisor to Nixon when they came off the gold standard in 71. And so I was brought up with a kind of inside view of how very important the financial structure is to absolutely everything else.
And what we're seeing in the world today, I think, is we are on the brink of a dramatic change where we are about to, and I'll say this boldly, we're about to abandon the traditional system of money and accounting and introduce a new one. And the new one, the new accounting, is what we call blockchain. It means digital. It means having a almost perfect record of every single transaction that happens in the economy, which will give us far greater clarity over what's going on. It also raises huge dangers in terms of the balance of power between states and citizens. In my opinion, we're going to need a digital constitution of human rights if we're going to have digital money. But also, this new money will be sovereign in nature. Most people think that digital money is crypto and private, but what I see are superpowers introducing digital currency. The Chinese were the first. The U.S. is on the brink, I think, of moving in the same direction. The Europeans have committed to that as well. And the question is, will that new system of digital money and digital accounting accommodate the competing needs of the citizens of all these locations so that every human being has a chance to have a better life? Because that's the only measure of whether a world order really serves. Siellä ne suunnittelee digitaalista rahajärjestelmää, kaikki suurvallat. Pahat tilanteet. Mikäs tää on? Very bad. Voidaanko vähän kuunnella Klaus? No kuunnellaan. Such a guy as Dubai has been so foresighted in establishing a center for the fourth industrial revolution in cooperation with the World Economic Forum. The objective is to quickly recognize the potential of new technologies as well as develop the necessary ethical and political frameworks around those new technologies to ensure that those technologies are human-centered and society-oriented. Very good, very good. Eli sinne menee sekin maa sinne suuntaan. Mitä sä luulet, että arabit saatiin tähän mukaan? No aina raha puhuu niille kyllä, että mä en tiedä. Sitten oli tällainen outo itsemurha. Massa itsemurha, että salaliittoteoreetikot, niitä oli 5 perheestä. Ne hyppäsi ikkunasta ja kuoli. Missä maassa tää? Switzerland? Joo, se on very strange coincidence. Mm. Very strange. Yhdessä hyppäsi 5 tuolta alas ikkunasta tai jostain. Mitähän salaliittoteoria käsitellyt viime aikoina? Onko tämä semmoinen... Joo, korona jotain salaliittoteoreetikko juttuja oli. Joo. Oho. Joo, no ei sille voi kummaa. Onneksi molemmat asutaan korkealla. Joku aamu junnu on vaan lentänyt sieltä parvekkeelta. Mikä tää oli? Tää oli, joo, mulla oli tää. Okei. Okay. Tällä pyritään ehkäisemään, kun annetaan 4. rokoteannus. Joo, mutta se muuttui jo, se nyt vaihtui, että se on 70-79-vuotiaille myös. Se on nyt muuttunut vähän vielä alemmas. No, se menee aina tolleen, jengi luulee, että eka vanhuksia suojataan, sitten kun jos puolen vuoden päästä niillä annetaan, sitten on silleen, no nyt on meidän vuoro, kun nyt nämä on kiireisemmät saanut siihen. Somessa esiintyy paljon vihapuhetta, jolla loukataan jonkun toisen ihmisarvoa. Joo, ei vihapuhetta tässä videossa ollenkaan. Sitten on mahtunut Slimmillin klaanin bileet. Missä löysi? Ai siellä on molemmat. Slimmillin klaanin bile. Sitten joku oli pöllinyt 40 miljoonaa, että se ostaa muka tietokoneen osi yliopistolle ja sitten se osti vaan itselleen autoja. Tuosta näkee, mitä ihmiset ei osaa käsitellä rahaa. Ja sitten bad news. Ja nyt tuli 29 maahanmuuttajaa Ranskaa tuolta Ukrainasta. Näyttää perinteiseltä ukrainalaisilta. Joo, näin. Se on hyvä, että on tullut. Very good, very good. Miuta. En avaa. Aita, mikä nyt? Vihapuhe. Eihän ole vihapuhe. Partisaani.
Oulussa. Joo, toi mun laito ihan sairaskin. Are used as weapon when the companies from these states refuse to implement contracts with Russian banks, enterprises and individuals when assets in dollars and euros are frozen. Niin, eli kaikkien, ketkä nyt on pakotteet Venäjälle, ne joutuu maksaa ruplissa, mutta en mä tiedä, onko se vielä tullut voimaan. Sitten oli joku tällainen uusi kuva. Temetä 2 euroa, tsekatkaa verinäytteet itseltä ja rokotetuilta. No, siinä on hyvä idea se mikroskooppi, tonni. Tällainen on Sanna Marinin uusi ökyasunto. Onko se sörkässä olevaa? Vastikaa muodella? Suuret asuntokaupat Helsingin arvoalueella. Sitten mä katsoin, että okei, no niin, katsotaan missä se asuu. Etutöölössä. Ja sitten 104 kämppä. Eihän toi sunnu eteisen kokonaan. Ja 825. Eihän toi ole edes kallis. Sitten kun sä katsot merenrannalta vaikka tuolta. En mä tiedä, vaikka Katajan okasta näkee hyvin merelle. Niin. Tuollahan on toi katedraalikin. Niin. Ulkoministeriökin. Mä asun tuossa ulkoministeriön vieressä, en kerro missä. Mutta se oli on sattumalta sain sen paikan. Ei tästä ei näe. Oho. Jos asut jossain vaikka täällä, niin täällä maksaa asunnot joku 2 miljoonaa, sellaiset isot kämpät. Niin mikä ökyasunto toi tommonen on, missä on 2, joku 104 etutöölössä. Alle vähänkin. Ulkoministeriö. Tuolla on Pekka Haavisto. Pekka voisi kutsua kahville mut joku päivä. Ja kato. Kultamekko Iida 18 myösi suhteen 40 maailmanmestariin. Eikö se ollut vapaa-ottelija? Ei, mutta miten, eikö Aleksi Valavuori nyt saanut, Helaat saanut tuolle ohjelman, mutta ei olisi alkanut seurustella. No ei. Se pelaa kaikki, 825 000 ei ole kallis, niin kuin aika. Mä tarkoitan vaan Helsingin mittakaavassa, ei se ole mikään eliittiasunto. Täällä maksaa yli 1 miljoonaa, 2 miljoonaakin helposti voi maksaa. Ja Kela, että joku haluaa oikeasti maksaa niin paljon. Se on ihan järjetön. Niin, mieti mitä lukallisesta maaseudulle tuonne. No mut kuka haluaa asua siihen? No kohta haluaa kaikki, kun ei saa perunaa enää mistä. No saa mä tapsan. Mä kyrvän siellä Katajan nokalla niitä jossain siinä. Mut siis niinku Helsingin mittakaavalla, kun mä etin noita isoja kämppiä, ne oli aina vähintään yli 1 miljoona. Niin. Mm. Ja sit siitä mulle tuli se kuva, että mikä on ökyasunto. Niin. Mm. Et totta kai jossain Lahdessa 825 tonnissa oot varmaan kaupungita. No mut se on lähellä ökyasuntoa, sanotaan. Mutta se on jotenkin niin huvittava, että Suomessa, tiedätkö, se on vain kuin betonikuutio, josta Amerikassa kuin ökyasunto. Niin, se on niin, niin se, on, joo, se on kyllä totta, joo. Onko kukaan nähnyt Slimmillin sedäasuntoon suihkulähteitä? Hetkinen! Mikä niistä sedistä välttii? Mutta joo, se on kuulemma nyt Palannon kanssa. Mä ajattelin uutisoida, kun siitä ei nyt ollut puhetta täällä. Ottaisitko lasten vahvan? Kyllä mä ottaisin. Joo, hänet on taas katsottu jotain babysitter-videoa. Uskomaton. Onko Tapsa uutista? On mun pari uutista. No niin. Mutta niistä on kyllä varmaan aika moni käsitellyt. Mutta sulla on analyysit. Joo. Pistäkää yläpeukkuun nyt, kun ollaan kaikin tullut. Me katsottiin itse asiassa tota toimistoa Supon vierestä, mutta sitten se olikin venäläisten omistama se vuokrakämppä. Niin sitten kun alkoi tämä sota, niin ei niistä enää kuulunut mitään. Kelaat niiden asuntoja kaikkia, takavarikoidaankohan niitä? Niinpä muuten. Voi tuu vittu, ei vois vähempää kiinnostaa, voidaanko mennä kylään kukaan. On mulla muuta. Junnun koti on sitten Tikkakosken viestikoen laitos. Junnu ostaa 20 ämpäriä ja saa enemmän pottua kuin Tapsa. Mm.
Mulla on kaksi uutista, mitä ei ole käynyt. Oho, ei tollaista skeneriä. Tää oli hauska, oli tehty tutkimus, että mikä on mitkä on turvallisimmat paikat naisille, naismatkustajille. Niin, arvatkaa, mikä on kakkosena tässä. Suomi. Ei. Eikö siis turvattomimmat, ei turvallisimmat. Ai turvattomimmat. Worst, safest and worst places for women travelers. Meillä on turvattomin mikä naiselle. Toiseksi turvattomin. Ruotsi. Oikeesti, joo. Tossa on safest countries. Täällä on most dangerous countries. Mitä? Kato, heti Etelä-Amerikan jälkeen, ennen El Salvadoria. Etelä-Afrikan. Niin, Etelä-Afrika, heti, ja ennen El Salvadoria on Jamaika. Hei helkkari, minkä takia ne Ruotsakin teki tollasen virheen? Miksi ne ei niinku, mä en ymmärrä tuota touhua. Kela on oikeesti mikä meininki. Ja sitten oli toinen. Koronapotilaita on kuollut 3 kuukaudessa enemmän kuin koko viime vuonna. Lähes kaikki koronavirukseen kuolevat suomalaiset ovat jo valmiiksi sairaita, kertoi johtava asiantuntija Sirkka Goebler THL:stä. Lähes kaikki virukseen kuolevat suomalaiset ovat jo valmiiksi sairaita. Nyt 2 vuoden jälkeen. 2 vuoden jälkeen. Missä on julkinen anteeksi pyyntö? Odotan edelleen. Törkeää toi. Ihan törkeää. Oh. Ja sitten. Lähes kaikki ovat sairaita ennalta. Koronatauti tappaa heitä, jotka kuolevat juuri mihin tahansa suhteeseen vakavaan infektioon. Se olisi voinut yhtä hyvin olla vaikkapa vatsatauti. Kela, kun olisi väittänyt tällaista vielä ihan niin vähän aikaa siitä. Niin. Kela. Nyt kaikessa hiljaisuudessa tää tuli tällä. Leveli on ollut koko ajan oikeassa kaikesta, niin kuin jo sitten, vuosia. Sitten. Koronatartuntaan jälkeen kuolleita on kirjattu Suomessa yli 3000. Köblerin mukaan heistä noin muutama sata on kuollut ensisijaisesti muusta syystä, eli koronatauti ei ole päättänyt heidän kuolinsyytodistuksensa. Eli Kela, että jos muutama sata, vaikka 600, niin se on 20% kuolemista. 20% kuolemista on ollut jotain, ei oikeasti olekaan koronakuolema. Ja sitten ne loput on ollut syytä, tai silleen, että korona on ollut niin se viimeinen niitä. Ihan törkeätä toimintaa, mitä hittoa oikeasti. Tai. Yliopiston mies osaa nähdä valheen läpi nähdä. Onnellisuusaste vaan kasvaa. Sitten nämä kieltäytyy uskomista, että huonommatavasti määrä voi kasvaa vuodenvaihteessa THL:n mukaan. Tärkein syy tuskin on rokotteiden tehon heikkenemisessä, koska justhan ne oli vasta annettu, niin miten ne vois nyt heiketä vielä. Niin. Kato tätä näin. Ja mieti, kun tulee aina uusi rokotekierros. Nyt oli veri pääs! Ei, veri pääs, joking, joo. Mutta kummallista. Joo, on kummallista, joo. Mä ymmärrän, miten voi olla, että jos annetaan uusia rokotteita ja sitä tautien mukaan niinku hellitä, niin miten se on mahdollista? Uskolotonta. Mut joo, siinä oli mun uutis. Kiitoksia tuossa. Annetaan apelaa. Very bad, very bad. Sitten. Kuulemma 30% nousee nyt jopa Saksan ruoan hinnat. 30%. Mä näin jossain, että miten, mikäköhän se nyt on? Mun mielestä vehnä on silleen, se olisi vehnätuotti. Oliko tää mun vesi vai sun vesi? Se on mun vesi. Tuolla jääkaapissa on täynnä niitä vesiä. Niin mä tiedän, mutta Maulun vesi oli jossain. No, otetaanko puheluita vielä tähän loppuun? Nyt ei, jos teillä on asiaa, voitte laittaa siihen. Kirjoittakaa se numero tuonne. Ja tällä kertaa, jos on samanlainen trollaaja kuin viime lähetyksessä, julkaistaan sun numero tuonne. No, jos joku trollaa jotain vihapuhetta, niin laitetaan numero. Mitä tuo viime lähetyksessä? Ja Junnu muistaa itse. Se sano, että jotain NL alkavaa sanaa ja jotain et pois. Jotain. NV Suomesta. Mut se oli sinun kirjoittaa sen numeron tonne. Joo, mä voin kirjoittaa, jos saa ne kerrotaan numeroon. Paina tuota 3 viivaa tuolta vasemmalta ihan sieltä. Siinä se lukee. 0-4-1-7-5-8-1-7-1-4. Siinä on levelin numero, voi soittaa tuossa. Laitetaan tuohon chattiin stikittynä. Nyt hoitajien lakkoa ei käsitelty.
No, se on käsitelty median toimesta, miten me luultiin käsitellään sitä lakkoa. No niin, nyt tulee puhua. No. Level Studio. Level Studio. Täällä on Eero Tampereelta. Mikä on meininki? Mikä on teidän mielestä tämä niin NATO-kanta tässä? Että onko tämä niin kuin, tuleeko tämä niin kuin menee vai onko tämä vaan niin kuin tämmöistä leikkiä, että me ollaan jo niin kuin oikeasti NATO? Tapsa meidän NATO-ekspertti vastaa. Kyllä se varmaan menee silleen, että kyllä me kohta siellä NATOssa ollaan, että jos nyt noita uutisia katsoo, niin siltä se vähän vaikuttaa. Mutta niin eikö se totuus ole, kun mä oon miettinyt tätä, niin eikö se sillä tavalla, että niin kuin, eikö me periaatteessa olla jo silleen NATOssa, että jos jotain tulee, niin emme niin kuin Venäjän puolella missään nimessä olla. Niin. Ja kyllä pitää paikkaa. Mä oon ymmärtänyt silleen, että Venäjä niin kuin viestittää ulospäin sellaista, että Suomi ei ole vielä NATOssa, että Suomi on heidän ystävä ja muuta. Mutta sitten jos on Venäjän katsoo sotastrategiaa tai niin kuin turvallisuuspolitiikkaa siellä maan sisällä, mitä ei niin kuin julkisuuteen anneta, niin sitten Suomi nähdään niin kuin osana jo länttä ja NATOa ja muuta. Että se on niin kuin, että se olisi jo menetetty peli. Että näin mä oon itse ymmärtänyt. Joo, mutta mä oon itse kanssa miettinyt tätä niin kuin strategiaa, että mikä tässä on, niin mä oon niinku, et silleen kun me periaatteessa, niinku mä näen, että me kuulutaan jo siihen niinku ne USA-blokkiin, mut et kun Suomessa kuitenkin katsoo noita tuloksia näen, että on niinku tää maanpuolustustahto ja tää voima on täällä niinku korkea, niin mä näen, että se on niinku, sen takia ei olla niinku virallisesti sanottu, että me niinku kuuluttais NATOon, että se pysyis korkealla, koska muuten käy kuin Ruotsissa, ja sitten täälläkään ei oo se, sitten se armeija luhistuu, jos mä olettaisin, että tulee se, että sitten me turvataan vaan, että joo, kyllä jenkit tulee. Ja koska mä näen, että jos joku sota iskisi, niin ei ne jenkit tule tänne, että sitten ne menisi sinne Ruotsiin odottaa, että ne ainakaan valu pidemmälle. Että mä joudutaisin kuitenkin suojaa itseään, jos tänne jotain tulisi. Kyllä, se on hyvä pointti. Ja toi on isoimpi, mitä mua pelottaa tuossa NATO-jutussa. Että täällä ihan varmasti, mietin nyt, kun sä voit olla, että no amerikkalaiset suojaa meitä, ne pelastaa meidät aina. Niin maanpuolustusta laskee, mä uskat menee kauhean kauan, kun nämä kommunistit päättää lakkauttaa meidän armeijat. Kyllä, on tehokkaampi kuin paikka laittaa rahaa. No niin, Tapsa, no on. Tai ei lakkauta armeijaa, vaan yleisen asepalveluksen. Sen mitä kommunistakin ymmärtää. Meillä on valta on ulkoista tuonne Brysseliin, että kun on näitä uutisia silloin, että Sanna-Mari yksin lähtee sinne, että sillä ei ole ketään neuvontaa ja muita, että se on jo se on vaan turvallisesti mennä sinne. Sitten se on tavallaan tavalla niin sen Naton kanssa, että meiltä vaan tänne menee sitten kenraalit kysyä, että joo, että USA, että mitä me tehdään, ja sitten täällä ei ole sitä vastuuta ollenkaan, ja sitten meidän armeijalla. Mä näen, että se niin kuin pitäisi miettiä sillä pitkältä kantamalta, että kun kuitenkin nämä voimasuhteet ja kaikki voi silleen heilua tällä, että eikö se ole parempi, että meillä on se itsenäinen puolustus, kyllä, ja me koko ajan niin kuin kehitetään omaa ja pidetään sitä huolta, ettei niin kuin missään kohtaa tule sellaista tilannetta, että esimerkiksi vaikka jenkit niin ei pystykään turvaa, ja sitten me ollaan siihen kelattu, ja koska jos se niin kuin maanpuolustustahto tai meidän armeijan tila niin heikkenee, niin se, niin kuin, se menisi sitten aika monta kymmentä vuotta, että sitä saisi mitenkään rakennettua. Ja todennäköisesti, että se saisi, kun se on niin heikentynyt, on se, että me ei joutuisi käymään just uusi joku talvisota tai tämmöinen kauhean katastrofi läpi. Että mun mielestä me pidetään nyt tätä niin kovaa voimassa meidän itsenäistä armeijaa tällä, kun pystytään, ettei se vaadi sitä, että joudutaan käymään taas uusi talvisota, että se saataisiin takaisin. Mm. Hyviä pointteja kyllä. Mä oon itse ihan samalla linjoilla tossa. Että mitäs mies? Limmillä mieltä. Mä oon tätä mieltä. Täällä tulee kommentteja vastaan, mutta joo. Joo, mutta hienoa nähdä, että päästä viemäristä takaisin tänne. Joo, nyt ollaan, ei olla enää digitaalisessa kuralla takossa. Kyllä. Päästiin gettoon takaisin. Toivotaan, ettei päädy takas sinne. Mä vähän pelotti, kun mä katsoin jo tosta, että nyt te menette silleen super safe, et uskalla aina sanoa mitään, mutta kyllä toi hyvä, kun toi Slimmillä kuitenkin uskaltaa siellä vähän vilautella ja kaikkea tällä, että siellä kuitenkin on meininki. Kyllä. Kiitos, hyvää jatkoa, päästään seuraavaan. Siinä samoin, kiitoksia. Moro. Joo, tosiaan me otetaan nyt tatsia tähän hommaan. Otetaan nyt enemmän puheluita, tänään kello on vasta 10, me voidaan ottaa puhelut vaikka tunti. Niin, siis sanoiko joku, että ei voi. Joku sanoi superlyyt sunnuntai lähetys. Tai kyllä, joku sanoi, että se on hyvä niinkin. Mitä meillä oli keväällä koskevan. Mutta mä oon sitä mieltä, että
että meillä yritetään myös myydä mielikuvia, että ohjelmoida, että hei, me ollaan menossa NATO, että ei enää voi muuttaa mitään, että se ollaan menossa NATO, että oikein voi olla myös taktiikka, että miksi sitä koko ajan pusketaan. No ei me ehkä voidakaan tuntia ottaa puhelut, kun ei kukaan soita. Kaikki on tyytyväisiä. Kyllä se on näin homma. Jos joku maanviljelijä katsoo nyt lähetystä, niin olisi kiva kuulla vähän päivitystä. 0417581714. Joo. Teillä on väylät auki suoraan tästä kanavasta kertoo teidän ongelmat. 10 000 ihmiset kuulee teidän asia. Ihan mikä vaan. Oliko joku yritys, joka teki sulle jotain? Oliko jotain? Niin kuin, ihan mitä vaan. Sä voit paljastaa tässä kaikille. Rohkeasti vaan, emme purra täällä ketään ja ei mitään. No ei tullut. Valeoppasit ja kaikkialla Suomessa ei näytä hyvältä. Jengi pyytää aina puheluita ja sitten kun tulee, niin sitten ei kukaan soita. Soittakaa Arto Laurille. No ei meillä ole sen numeroa. Ei ole numeroa. Se voi soittaa tänne itse. Niin, tossa se on numero, sen kun soittaa. Kuka tahansa voi soittaa. Jos Arto on iltalivet siellä, niin menkää heittäisiin. Niin, jos Arto on asiaa ja Tesla Juniorilla asiaa, tässä voi soittaa ihan kuka vaan haluaa soittaa. Kelatkaa sitä. Ei se, niillä on saldo loppu. Eikä niillä ole joku ilmainen oma kenttä, mitä pystyy saamaan. Me ollaan kuralla takossa. Junnu, paras paikka sijoittaa kryptoja. Tutki itse oikeasti, ei ole hyvä. Niin kuin, krypto.com on mulle ollut ok, mutta voi sekin keikata. Ei sitä ikinä tiedä. On niin uusi ala. Yeah. Taas toi epämymyksi, ette käsitelleet hoitajien lakkoa. Miten sä olet, me käsitellään? Sä olet, me luetaan vaan se otsikko? Me voidaan ne jakaa käsitellä tiistaa. Joo, joo. No niin, sieltä Tapsa käsittelee ne jakaa. Tuohon ei saa yhteyttä tähän puhelimeen, se pitää käynnistää uudestaan. Ihmehkä. Saldo loppu, no niin. Ihmehkä, vittu. Mä en ole ostanut saldoa. Eli ei pysty ottaa puhelimeen. Pystyy, kun mä resetoin tämän puhelimeen. No odottakaa hetki tässä vielä pieni. No on niin, täällä vittuillaan ja kukaan voi soittaa. Voiko Junnu tässä välissä laulaa hullu? No ei voi edes julkaista Spotifyssa, kun Sony suuttuu. Ai niin, sekin. Mitä? Joo, kun siis me saatiin viime sunnuntai julkaistua se hulluukko, niin ihan hirveä säätö, piti saada lupa niin kuin sieltä jostain, kun Juno on jollain labelillä ja sitten se on Sonin alla tai jotain. Niin sitten mä ajattelin vaan laittaa kiitokseksi, että ne sai, mä olin niin onnellinen, että ne sai sunnuntaiksi sen säädettyä, että me saadaan se biisi tubeen. Niin sitten kun mä kysyin Spotifyhin laittamista, niin ei voi laittaa, että ei voi niiden artisteja sekoittaa noihin ja jotain. Että tämä Junnun meininki on ihan väärin, niin kuin jotenkin ne haukku niin kuin tätä meidän meininkiä, että ei voi olla missään tekemisissä meidän kanssa. Mitä hittoa, Sony Music! Oho, kuka siellä on oikein toimitusjohtaja? No niin, mutta kelaa, mikä me sitten toimitusjohtaja tuli itse laittaa mulle Facebookissa. Ota toi Sony Music pois siitä, meillä on mitään tekemistä ton kanssa. Tuleeko, että mä haluan hakea jollain Sony Music-jutulla tähän niin kuin, tiedätkö, itselleni jotain näkyvyyttä. Mitä näkyvyyttä sillä saa jostain Facebook-postauksesta ja se lukee jossain YouTube-descriptionissa. Mä olin vaan niin onnellinen, että sen sai julkaista, niin ota pois sieltä. Ne niinku ihan oikeesti pelkää sille, että ne assosioituis meihin. Mm. Laitetaan, tulostetaan Sonin tarra, laitetaan tohon noin. Mitä tapahtuu? Laitetaan Sonin tarra tohon noin. Vai toimitusjohtaja? Ei, kun vaan se Sonin logo tohon noin, kun ne ei halua identifioida meihin. Laitetaan tohon Sonin logo tohon kiinni. Yksi jakso, tietysti.
Laitetaan ensi jakso. Joo, laitetaan, jos ne noin kirjoitetaan paljon. Siihen kiitos, ja sitten laitetaan Sony, niin sitten ne ei voi sanoa mitään, kun se on kiitos. Joo, mä voin kirjoittaa sen, ne voi tulla mulle valittaa, jos niillä on pokkaa. Vai. No niin, puhelu. Level Studio. No moro. Terve. Terve, terve. Terve. Junnun biisi on ollut. Mä käyn vessasta. Ah, Junnu, sun biisiin kehuttiin. Kiitos. Kiitos, se sanoo. Ja niin Slimmililtä. Mä tykkään sen sienen biisistä. Kiitos. Ja. Mä oon se trolli, kuka ikinä sanoo mun nimeä. Selvä. Joo, joo. Kaikilla sit ajateltava, että olenko mä virolainen vai turkulainen vai ihminen. Tai Raisiosta. Tai Raisiosta. Se on aika spesifi vaihtoehto. No niin. Kaikilla ajatteltava. Vapa tahto. Näin on vapaa tahto. Toi... Flying Rainbow Lasagne. Mikä? Flying Rainbow Lasagne. Tarvitsi vähän täsmennystä vielä. Flying Rainbow Lasagne. Niin mitä siitä? Kyllä se vaikuttaa aika paljon kaikki tähän elämään. Ja asiasta puhuu, mitä on ollut tuon Suomenkin valtamediassa. On ollut toi, Capitol Hillin valtaus. Mm. Valtaus, siellä oli tämä Ku-shaman. Niin, rumpelee, kun menee katsomaan Yellowstone Wolf. Aatteta, niin kuin Arizona, Yellowstone Wolf, aatteta, niin se tulee niin paljon asiaa, ja se tietää, mitä on tehnyt, ja jos se on joku trollausjuttu, niin hitto, se on tehnyt niin hienoa työtä, ja se tulee niin paljon informaatioa. Ja se istuu asiasta. Se on tehnyt asioita, niin on, mitä ei pitäisi kaikilla kuulla. Mutta se on tehnyt asioita niinku kaikkien eteen. Ja itse asiassa niinku totuuden eteen. Nice. Flying Rainbow Lasagne ja myös raa. Joo. Selvä. Kiitos. Law of One. Joo, mutta teitte hyvää työtä. Kiitos. Jatka edelleen trollamista. Ote Jani. Kiitos. Siunas. One love. Onks se toi? No on niin. Paina. Eikö se ollut Telegramissa? En mä tiedä, olis painanut vastaan. No niin, antaa tulla. No niin, nyt voi soittaa. Taisi tulla suoraan hybridikeskuksesta äsken. No nyt tulee, eikö tää ole ihan normaa? Joo, paina vaan, ei ole väliä. Haloja, levelistä. Haloja. Halo? Ei kuulu mitään. Miksi ei se kuulu? Mitä hittoa? Ei tällaisia puheluita. No ei, seuraava. Halo. Hyvää päivää. Iltaa. Kertokaa mulle, kuka voittaa MM-kisat. Voittaako Suomi? Ai jääkiekossa vai? Ne. Ei kyllä mitään tietoa. Meikäläinen seuraa jääkiekko MM-kilpailuita siinä vaiheessa, kun ne tulee telkkarista yleensä. Tai en ole etukäteen spekuloinut vielä. Mikä on sun veikkaus? Kyllä mä veikkaan, Suomi vie. Suomi vie? Onks meillä niinku hyvä kokoonpaino tulossa? Todellakin. Aha. Kolko. Mitäs, onko jotain muuta vielä sanottavaa Levelin katsojille? Se
oli siinä. Chatti voi heittää siitä, että kuka voittaa jääkiekon MM-kilpailut. No niin, yksi naamu? Ja tietysti nyt mennään ne late night ja se talk show juontaa, että tietysti aina öisin on. Ne. Leveli Studio. No, Vallu täällä, morjesta. Terve, terve. Hei, olisi tämmönen ihan kysymys, että onks nää perintätoimistot ne ihan kielletty puheenaihe? Perintätoimistot, onks te kielletty puheenaihe? Ei oo. Mitä täällä tapahtuu? Okei. Okay. Ei, kun mä oon siis niinku ollut yrittäjänä niinku joku 20 vuotta. Mm-hmm. Ja sit kun sut vedetään alas, niin sä tiedät mikä on niinku homman nimi, mikä on virkamiesrikollisuus. Aha. Ja nyt ihan viimeisen tää niinku ihan huippujuttu, siis mulla on vielä huipumpi tästä, mutta on ollut 8 sentin korkosaatava, niin on tullut käräjäoikeudesta, että mä oon mukaan velkaa. Siis 8 senttiä? Tää on, kyllä, mulla on mustaa valkoisella tästä perusteita ja paperit. Uh-huh. Niin mä soitin sitten tälle haastemiehelle, joka oli joku nainen. Mm. Ja se sanoi mulle, että joo, että jos se on, niin sit se on, mutta ei siitä ole kuulunut, mutta mulla on kuitenkin se haaste ja diarinumero. Uh-huh. Ja ihan paras on ollut korkosaatava 67 senttiä ja maksettavaa 412 euroa. Ja tämä siis on se huippujuttu, minkä mä just sanoin. Mutta tämä, mitä multa vaadittiin, se 8 senttiä, siis vuokraa saatavia korkomaksua, niin käräjäoikeuden kautta, niin se summa oli 176,08 euroa. Ja multa vaadittiin niin kun periaatteessa, kun mä laskin sen prosenteiksi, niin 2200% korkoa. Mhm. Niin kuin missä ajassa? Mulla on siis tää on 8 sentistä korkosaatavasta kyse. Tää ei ole mitään pelleilyä, vaan siis mulla on mustaa valkoisella tästä. Oho. Siinä oli tosin vielä 5 euron tää muistutusmaksu, että se oli 5,08. Oho. Ja mulla on ollut joskus semmonen aika menestyvä yritys, joka sit suljettiin niin kuin ihan siitä syystä, että ehkä mä kasvoin liian nopeasti tai jotain. Mulle sanottiin verotoimistossa ihan päin naamaa, että me ollaan päätetty, että me suljetaan sun. Mm-hmm. Ja vittu, tää on tämän päivän Suomi. Ja sä et taju tosta virkarikollisuudesta yhtään mitään ennen kuin sä et ole käynyt sitä läpi. Mm. Hurjalta kyllä kuulostaa. Ei ole meikäläisen. Ei tää on hurjaa, siis näitähän meitä tapauksia on siis tosi paljon. Niin. Siis 90-luvulta saakka, niin vittut noit itsemurhia ja kaikkea. Mm. Mullakin on vittu, mä oon perheellinen ja kaikkea. Kyllä. Mä sanoin, että tää on niinku vittu, jos ei mulla olisi kavereita ystäviä, niin en mä selviä sitä. Mm. Minkä alan yritys sulla sitten oli, että voiko siihen liittyä sitten jotenkin siihen, että minkä takia sanottiin? No sen? Ei tää on mikään salaisuus, mä en nyt tiedä, että viittekö mä paljastaa okay. Tätä ihan koko jengille vittu tässä bossille. Mutta tää on ihan todistettavissa oleva. Siis ihan uskomatonta. Vittu, verottaja, niin kuin joku edustaja siellä oikeudessa, sanoi, että me ollaan päätetty, että me suljetaan sinut. Mm. Siis kun sä kuulet tuollaiset sanat vittu tuolla niin sanotussa oikeudessa. Mä oon ollut 2 kertaa valtiota vastaan, en omasta tahdostani oikeusprosessissa ja käräjäoikeudessa. Niin kummallakin kerralla laki sanoo yhtä, mutta mä saan turkaa. Mm. Kuulostaa kyllä todella ikävältä. Joo, mutta mä siis toistan itseäni. Hei, mitä tapahtuu? No en mä tiedä. En mä painu ainakaan, mä kosken tähän yleensä. Se on johdatus sitten, missä se on. Mm. Me otetaan seuraava. Alo ja Leveli Studio. Leveli Studio. No niin, joku lehtimyyjä soittaa. Seuraava.
Halo, Leveli Studio. Moro. Mun piti tulla sanoa teille sitä, että mitä mieltä te olette siitä, että mun yhdyskuntapalvelu koitetaan muuttaa kovaksi sen takia, että mä en pistänyt maskia päähän sieltä. Mitä? Missä kaupungissa? Vihdit. No, toi on kyllä laitonta, mutta eihän täällä laki ketään. Ei tässä paljon lakia katsota. Mä oon tässä 4 kuukautta nyt ottanut. Se on suoritettu jo loppuun asti se palvelus, mutta ne on tässä nyt 4 kuukautta käsitellyt sitä, että onko mä palveluskelpoinen sen takia, että mä en pistänyt sitä maskia päähän ja mun puuttuu yksi saikkulappu sen takia, että mä en halunnut käydä koronatestit. Mä ottaisin sun tilassa kyllä yhteyttä laki. Apua, mistä pystyy ottaa laki apua. Joo. Melkein pitää jo ottaa. Jos se olisi tietysti joku huntti tai jotain, niin se lähettää viesti sun työnantajalle joku lakimies ja kertoo, mikä homman nimi on, niin kyllä sä voit ihan halvallakin päästä tuossa. Joo, kyllä mä juttelin se Aki lakiapun kanssa Facebookissa aiheessa muutama otteeseen. Joo. Mutta oliko se joku epäleikitti? Ei siis kyllä se lakiapu on niin, siis ihan legit, ei siitä, kyse oli ihan muusta jutusta siihen liittyen. Ei siis, joo. Ja siis kyllä se palvelu on varmaan ihan hyvä, on ollut aina. Joo. Vähän kyllä sellainen vitsomainen, että niin kuin olisi palvelu suoritettu jo loppuun ja ne käsittelee sitä koko ajan. Toinen on se, että ne, mulla on kutsunat ensi kuunsa, että odottaako ne sen takia, että mä oon lykännyt niitä kutsuntoja monta vuotta, että ottaako ne, että meneekö mä intiin vai en, että sen perusteella päättääkö ne, että pistääkö ne istumaan vai ei. No. Mitä tuohon sanoisi? Ikävältä kuulostaa kyllä. Ja se, että tää on vittu kannabisrateista. Niin kuin, ei mitään järkeä. Ei mitään järkeä oikeasti. No, takapaju. Systeemi vielä. Ihan vitu idiotti meininki. Joo. Mut hei, muuta kuin illan jatko sinne. Joo, kiitos samaan. Ilmoitit näistä. Yes, moro. Moikka. Paljon väärinkäytöksiä. Taas tulee puhelu. Leveli Studio. Leveli Studio. Mulla olisi Jonnulle yksi kysymys. No niin, sano vaan. Miten tämä kuulostaa? Siinäkin se kysymys oli. Siinä se kysymys oli. Pakko juoda vähän. No niin, seuraava soittaja. Tuli vaan trollaamaan juomaa tuohon ja odotuttaa meitä jollain kysymyksellä. Hitto, Leveli Studio. Hei, moi! Oikeesti. Oletko Levelit nyt? Kyllä. Siis, no miksi mä näen sitä tuolta näytöltä sitten? Se tulee viiveellä. Joo. Ajaa, mä oon tehnyt tääkin huippuun, että nää ajat kautta, eikö kaiken huippu? Hei, no mulla oli jännostaan positiivista sanomaan teille. Joo. Et niin. No kuka siellä on? Täällä on kaikki 3. No kuka puhuu? No Tapsa puhuu nyt tällä hetkellä. Ai, oikeesti? Kyllä. Hei, kun mä... Joo, ei kun mä haluaisin sanoa sitä, että mä niin kun olen seurannut teidän niin varmaan kuin puoli vuotta teidän tätä, mikä tää on tää ohjelma. Joo. Ja mun täytyy sanoa, että tämä on ainoa vapauttava ohjelma, jota mä kuulen. Se on mukava niin kuulla. Niin sellainen... Mitä? Se on mukava kuulla. Niin tämä niinku, tavallaan, että mä haluaisin vaan niinku, innostaa teitä ja sillä tavallaan, tai niinku, rohkaisua tiedä, että tää kuuntelee moni, niinku, esimerkiksi minäkin. Mä nyt on tässä varmaan puoli tuntia ottanut päästä teille, mutta mä en ole päästy. Niin enkä mä halukaan mihinkään yli niin kuin eetteriin tai johonkin, mutta mä vaan haluaisin sanoa, että vitsi mä oon niin kiitollinen. Mä oon niin kiitollinen teistä, tiedätkö? Ja mä en oo sentään mikään 20. Mä
Joo, kiitos, kiitos paljon. Se on mukava kehus. Kuulla, että meidän lähetykset piristää ihmisten sunnuntai-iltoja. Tää vittu, ne on hengessä pitäjä. Miten sä luulet, että meillä menee tää Suomessa muuten? Ja oikeesti, siis tää on ihan, mehän ollaan ihan niinku jumpattu tänne jonnekin koko kanssa. Niin. Niin sit mä ajattelin niinku, että niin onks mä oikeesti nyt tappo siellä? Ymmärrän kyllä hyvin. Mitä? Ymmärrän kyllä hyvin. Mut sä et oo tappo kuitenkaan. Eikö me pystytään kaikki kolme puhua tässä samaan aikaan puhelimessa? Meillä on hyvät ATK-laitteet täällä. Niin varmaan on. Niin, no joo. No mä yritin päästä niinku tavallaan, niinku, että mä olisin halunnut vaan sanoa, että miten, niinku, et mäkin olen kuitenkin 60-vuotias. Joo. Ja mun elämä on se, niinku, tavallaan se luo mun elämänsä tiettyä toivoa. Mulla on kuitenkin lapsia ja lapsenlapsia. Ja mä oon niin kusessa tämän niin koko systeemin kannalta, koska tää on ihan pelkkää paskaa, mitä niinku, tää niinku, telkkarit tai nää työtään. Ja kaikki on niiden vallassa. Jos mä sanon jotain noteraa, että mä oon ihan idiootti. Ja silti mä yritän sanoa niin kun, tiedätkö, kaikkia näitä juttuja, että niin kun, siis, okei, mä oon niin kun, tiedätkö, vielä kaiken lisäksi Putinin puolella. Että mä oon ihan sitten tappakoon ne neonaatit sieltä. Kun katkes puhelta. Mitä sä sanon? Oho, oli trollaus. No niin. Ei uskaltaako se enää ottaa puheen? Ehkä se oli nyt hyvä. Onko levelillä? On levelillä. Joo, täällä on Hannu. Tämä rokote, mikä oli siellä, annettiin tämä COVID-19, niin se sisälsi... Nää yrittää. Nyt riittää nää puhelut. Jos soittaja oli ihan just ihmettelen, niin ei voi sanoa tällaisia asioita. Niin, sisälsi mitään. Jordan on ekas kuralla. Kiitos puheluista tähän. Hyvä lopettaa. Onneksi tämä nyt... Tiistaina tulkaa paikalle Leveli 2 kanavalle. Niin, tai leveli.livestä löytyy. Joo. Tääkin lähetys on leveli.live etusivulla. Eli aina voi mennä leveli.live katsoa, niin sieltä löytää, että onko lähetys. Mut joo, silloin... Nää on kaikki rappareita! Paitsi Tapsa, joka on suplasti. Joo, mun niin joo, mä en näyttänyt niitä ritarikuntakuvia, mutta niitä voi käydä katsoa mun Instagramista, siellä on hienosta. Joo, Junnu Mane nimellä. Joo, Junnu Mane löytyy sieltä laittaa tähän. Onko sulle 10K seuraajia? No, ota mä katson paljon, mulla on aika paljon seuraajia. Ei, paljon sepällä. Mun ei tarvii vielä, mulla on 3 melkein. Mun ei tarvii, sit kun sä lähestyt mua, sit mä oon täällä. 9832 ja 200 seuraajaa pitää saada Instagramiin. Käykää seuraa Junnumainen. Pistetään. Mä en edes mainosta itteeni. Mikä se Out Gang? Ei, älä laita, mulla on jo tarpeeksi. Menkää seuraa. Mikä Tapsa on? Tommi Finnilä. Ei oo enää agentti. Ei oo. Finnilä. Legula. Siinä on meidän IG:t. Joo, vitsi, kun pitää rokote hakea, että voi lähteä Italiaan. Mitä ei maha mitään. On se haettu. Ehkä se on jo haettu. Ehkä se oli pääsin vaatimuksena, että pääsee Italiaan. Mitä vaetaan se vaatikään? Joo, mä lupaan nyt, jos mä lähden. Mä en sit tuo ensi sunnuntai, jos mä lähden sinne Italiaan. Okay. Mä oon silloin Roomassa sit sunnuntaina. Voidaan soittaa sieltä sulle. Niin mä voin mennä vaikka käymään jossain paikallisessa loosissa tai temppelissä jossain. Mikä se aika on? Onko Italiassa aika? Onko se eteenpäin vai taaksepäin? Jos mä aloitetaan vaikka illan lähetys, niin mikä kello on? Kyllä se on aika sama, että kyllä mä salen sieltä hotellista voin tulla sitten. No hyvä. Vai onko Vatikaanista suoraan? Vai pitäisikö ottaa hotelli Vatikaanista? Sapeli Tanassa Junnun OnlyFans-koodilla ritari. Joo. Ei kai siinä. Jep.
Taitaa olla piikitykset jo ihan ohi. Ei ole Italiassa, oli vielä superkoronapassi viime kuussa. Nyt on vielä vähän koronapassi ja maski ja tollaista. Junnu käy vahaamassa. No joo, mutta mä voin laittaa sit liveä sieltä. Mä voin käydä, mä ajattelin käydä siellä oliko se Pantheonissa ja, oh, ja sitten Kolosseum, no Kolosseum nyt ei ole mitenkään ihmeellinen. Juno tulee flashbackit sieltä entisistä elämistä. No kättelemässä. Mä en muista nyt mikä päivä se oli se messu, mutta toivottavasti se on silleen siellä, tota, nyt mä pääsen ainakin näkemään sen paavi, että minkälainen ihminen se on, vähän skannaatti, että siis se on olemusta, että onko, tuleeko sieltä vaan... Viskomaiset tuleeko, siinä. Niin, ja häntä sieltä alta. Ja täällä on reptilianilla ja lasit näkee. Junes Lokka pääsi Itävaltaan, mä rokotin. No niin. Nyt petyi vitsin kuusiin päät johonkin. Riittää. Mä oon ollut Italian sairaalassa ihan hirveä. Meistä siellä oli vaan mieli niin kuin sairaat vai ihmisten seassa. Sillä yksi ajava kylässä, mä kokoin näin. Mulla oli joku maha ihan kipeästi. Pisti mut tiputukseen siellä. Se oli, mä olin Venetsiassa silloin, niin pisti mut tiputukseen. Tota niin, niin silleen, että ne ei sanonut mitään. Et ne tuli vaan laittaa kanuulin käteen. Sitten mä kysyin, mitä te teette. Sitten ne ei puhunut, ne hoitajat ollenkaan englantia. Ne oli vaan treatment. Sitten mut laitettiin joku vanhusten kanssa sellaiseen jääkylmään huoneeseen ja sitten kanuili käteen ja vaan tuosta suoraan verenkiertoon jotain ainetta. Sitten se oli hyvä, kun se aine loppuu, niin sitten näytti siitä, että siinä menee vaan ilmaa. Sitten mä olin ihan paniikissa. Luulin, että sinne menee vaan ilmaa. Mutta eihän sinne virtaa sen, niin kuin sen jälkeen mitään. Sitten siitä lopuksi tuli se lääkäri. Tiedätkö, mä olin niin, mä alkoin ahistaa sen niin paljon, että mun teki mieli vaan repii ne vittuja lähtisi. Mä ajattelin, että vittu mä en tuonne hullujen osastolle, jos mä teen, niin mun piti vaan lähteä pokerfeissinä siellä, vaan ottaa treatmentit vastaan. Ja sitten lopuksi mä pääsin sitten lääkärit kysyyn, niin sitten se oli jotain samaa kuin somak, mutta että se ammutaan suoraan suoneen, että se on italiassa kuin protokolla, että aina nestettä ja somakkia, ja jos on vatsa kipeä, niin sitten se niin kuin jotenkin. Mutta helaa nyt, kukaan ei puhu englantia, mutta intialainen lääkäri. Ai sulla oli. Niin, silleen ne kaikki muut siellä, jotain hulluja siellä seassa ja kuolevia ja kaikki hyvä sairaala. Okei. Joo, en suosittele Italian sairaalaan joutumista. Mun kaverit, jotka kävi ajaa siellä prätkilain, ne sanoi monesti, että jos kaatuu, niin mieluummin jalka jollain, tiedätkö, niin kuin pakettiin jollain takilla tai hupparilla tai jollain Sveitsin puolelle sairaalaan, että sinne Italiaan ei kannata jäädä. Se on ihan kehitysmaan sairaala. Kai nyt siellä on jotain, niin kuin, millä rahalla pääsee jonkin parempaan. No varmaan jossain Roomassa, mutta siellä pohjoisessa ei ainakaan Venetsiassa päin ja tuon. Mut joo. Äänestys, me käytiin jo läpi, me käytiin sen läpi jo. Kyllä. Oli sitten pysynyt hereillä. Kelatkaa sitten lähetyksen jälkeen, että löydät. Kiitos nyt kaikille. Kiitos. Rankka viikonloppu on ollut. Kyllä. Se on Tetristä mentävä pelaa turvamiesten kanssa, ei mahan mitään. Noniin. Morjes. Morjes.